Hyvät ystävät, oikein hyvää aurinkoista kevätpäivää teille kaikille täällä Eurooppa-salissa ja siellä etäyhteydellä, työpaikoilla ja kodeissa. Lämpimästi tervetuloa teille kaikille Naisjärjestöjen keskusliiton kevättapahtumaan tasa-arvolla taantumusta vastaan, antigender-liikehdintä Suomessa ja Euroopan unionissa. Tapahtuman tänään järjestävät Naisjärjestöjen keskusliitto yhteistyössä Euroopan parlamentin Suomen toimiston kanssa. Tätä tilaisuutta tukee Jenni ja Antti Vihurin rahasto ja opetus- ja kulttuuriministeriö. Olemme valmistelleet tätä tapahtumaa tiiviissä yhteistyössä jäsenjärjestöjen, 72 jäsenjärjestön kanssa. Ja jo viime elokuussa aloitimme keskustelemaan tästä teemasta. Tämä oli paljon esillä myös Naisjärjestöjen keskusliiton 110-vuotis juhlavuonna ja viime syksyn aikana, ja halusimme päästä tähän vielä syvemmälle ja olemme valmistelleet tämän vuoden puolella myöskin jäsenistön kanssa ja kuulleet muun muassa siitä, millaista keskustelu tällä hetkellä on sukupuolten tasa-arvosta ja naisten oikeuksista Genevessä, kun Suomi on ensimmäistä kertaa YK:n ihmisoikeusneuvoston jäsen. Olemme tienneet jo pitkään, että tämä teema on tällä hetkellä hyvin ajankohtainen, mutta se on valitettavasti ajankohtaisempi nyt kuin koskaan olisimme voineet toivoa tai uskoa. Tällä viikolla Helsingin Sanomissa Sari Näre artikkelissaan nosti esiin sukupuolten tasa-arvopyrkimysten tukahduttaminen Venäjällä. Näyttää olleen osa sitä suunnitelmaa, johon myös Ukrainan valloitus kuuluu. Demokratia, tasa-arvo, ihmisarvo ja feminiinisyys näyttävät putinilaisessa ajatusmaailmassa uhkana järjestysvallalle. Näin kirjoitti Sari Näre ajankohtaisessa teemassaan. Kuulimme myös, että viime torstaina YK:n yleiskokous päätti erottaa Venäjän väliaikaisesti YK:n ihmisoikeusneuvostosta. Tätä puolsi 93 maata ja vastusti 24. 58 maata pidättäytyi äänestämästä, paljon esimerkiksi Afrikan maita. Näistä moni tukee tai ei uskalla uhmata Venäjän arvomaailmaa. Näistä teemoista, mutta myös paljon siitä, miten naisjärjestöt ovat vastavoima, voimavara, rohkea toimija Suomessa ja Euroopan unionissa, siitä kuulemme tänään. Ja tämän asian vuoksi olemme yhteisesti liikkeellä. Olen Terhi Heinilä, Naisjärjestöjen keskusliiton pääsihteeri, ja minulla on ilo esitellä Niina Kaipio, projektipäällikkö Naisjärjestöjen keskusliitosta, joka johdattelee tämän päivän tilaisuutta. Mitkä on tunnelmat, Niina, ja miltä tämä päivä vaikuttaa? No kiitos, Terhi. Mulla on nyt oikeastaan tasan kuukausi projektipäällikkönä toimimista Naisjärjestöjen keskusliitossa, ja mahtavaa, että olen heti täällä tänään ja pitkästä aikaa tämmöisessä hybridiseminaarissa livenä läsnä. Se tuntuu tietenkin aivan fantastiselta. Meillähän on täällä sali täynnä ja siellä striimin äärellä myös sitten yhteensä meitä on kaiken kaikkiaan 200 täällä, eli reilu 100 sitten myös seuraamassa tätä tilaisuutta, niin lämpimästi tervetuloa. Mahtavaa olla täällä tänään. Aihe on tietysti haastava ja vakava, mutta meillä on ihan mahtava ohjelma, hienoja asiantuntijoita ja meidän jäsenjärjestöjä kertomassa myös ihan käytännön vinkkejä ja käytännön arjesta, ja pääsemme kyllä ilmiöön hyvin sisälle tänään. Sitten lähdetään vaan liikkeelle. Lähdetään liikkeelle, ja mulla on tietysti ilo ja kunnia esitellä meidän tuore puheenjohtajamme Saara-Sofia Sirén. Hän tulee meille antamaan avauspuheenvuoron ja avaamaan tämän päivän seminaarin ja tilaisuuden, ja sen jälkeen lähdetään ohjelmassa eteenpäin. Ole hyvä. Lämmin kiitos, Terhi ja Niina, ja oikein lämpimästi tervetuloa teille kaikille tähän tilaisuuteen, joka on itse asiassa vähän valitettavankin ajankohtainen. Kaikki maailman muutokset ja myllerrys meidän ympärillä, joka on vaan tiivistynyt, niin loppujen lopuksi kuitenkin linkittyy hyvin vahvasti näihin tasa-arvo-, ihmisoikeus- ja naisten oikeuskysymyksiin, joiden äärellä tänään on. Ja juuri niin kuin Terhi tuossa sanoi, niin tämä Venäjän raukkamainen, brutaali hyökkäyssota ja tuho Ukrainassa on samalla hyökkäys demokratiaa, ihmisoikeuksia, tasa-arvoa kohtaan. Ja tästä yhteydestä varmasti
tänään vielä kuullaan tarkemminkin. Se tietenkin on meille kaikille selvää, että mitä tasa-arvoisempi valtio, yhteiskunta, mitä vahvemmat ihmisoikeudet, niin sitä vakaampi ja turvallisempi yhteiskunta ja valtio kaikille on. Eikä varmaankaan ole sattumaa eikä jäänyt huomaamatta, että ne valtiot, jotka Venäjä listaa epäystävälliseksi, niin on juurikin maailman demokraattisimpia ja myös tasa-arvoisimpia valtioita. Tässä sodassa, niin kuin kriiseissä ja erilaisissa katastrofeissa muutenkin, niin kaikkein heikoimmassa asemassa ovat he, jotka jo lähtökohtaisesti ovat vaikeammassa tilanteessa tai heikommassa asemassa. Ja tässä sodassa naiset kohtaavat hyvin monenlaista uhkaa. Monet ihmiset ovat kuolemanvaarassa ja paenneet henkensä edestä. Sen lisäksi naisia uhkaa erilainen seksuaalinen hyväksikäyttö, häirintä ja myös ihmiskauppa, paitsi siellä Ukrainassa, niin myös maissa, joihin he näitä hirveyksiä pakenevat. Vaikka tällä antigender-liikehdinnällä ja ilmiöllä on selkeä yhteys näihin ajankohtaisiin tapahtumiin ja tähän Venäjän aloittamaan sotaan, niin samalla on hyvä muistaa, että se on myös ihan irrallinen ilmiö sellaisenaan, ja sillä on jo valitettavan pitkät vuosikymmenten perinteet. Lähinnä nyt vaan voidaan todentaa, että tässäkin kriisissä tällä ilmiöllä on oma osuutensa. Ja tänään päästään tähän teemaan syventymään oikein upeiden asiantuntijoiden johdattelemana ja kuullaan myös käytännön vinkkejä siihen, että miten yhdessä vastaamme tähän tasa-arvoa ja naisten oikeuksia järjestelmällisesti ja systemaattisesti heikentämään pyrkivään liikehdintään. Tämä niin sanottu antigender-liike on ilmiö, joka todellakin pyrkii heikentämään naisten ja vähemmistöjen oikeuksia. Erityisesti näiden toimijoiden silmätikkuna on erilaiset seksuaali- ja lisääntymisterveyspalvelut esimerkiksi, ja tyttöjen ja naisten oikeudet hyvin monesta näkökulmasta, erityisesti jos sattuu vielä kuulumaan vähemmistöön tai olemaan esimerkiksi transnainen. Tämän antigender-liikkeen historia ulottuu ainakin tiettävästi 90-luvulle asti. Silloin kun Pekingin julistusta tehtiin, eli tätä YK:n naisten syrjintää vastustavaa ohjelmaa, niin silloin kirjattiin tämä gender-sana, ja tämän yhden sanan ympärille on sitten rakentunut tämä vastustava ilmiö, ja Vatikaanissa alun perin lähdettiin tiettävästi vastustamaan tätä kehitystä nimenomaan tällaisen niin kuin gender-ideologian vastustamisena. Ja tämähän on sanaparsi, jota me ollaan kuultu nyt myös muun muassa Venäjän suulla. Valitettavasti on niin, että kun tuolloin tässä Pekingin julistuksen yhteydessä tehtiin hyviä kirjauksia, jotka on kantaneet tähän päivään asti, ja joiden saavuttamisessa meillä olisi edelleen ihan valtavasti töitä, niin nyt me eletään sellaisessa maailmanajassa, että näitä kirjauksia ei olisi mahdollista YK:n pöydissä saavuttaa. Eli tämä liikehdintä on saanut valitettavaa jalansijaa, ja meidän pitää vahvasti myös tätä omaa näkökulmaamme yhdessä tuoda esille. Mutta se on tehty aikaisemminkin, niin se tehdään myös uudestaan, ja me tehdään yhdessä töitä sen eteen, että tasa-arvo etenee siihen suuntaan, kun se kuuluukin, eli kehittyy paremmaksi. Tällä hetkellähän monissa kansainvälisissä pöydissä joudutaan tekemään paljon töitä ihan jo pitääksemme sen nykyisen kirjauksen tason, saati että päästä sitten eteenkin päin. Tämä antigender-liike on varsin hajanainen.
siellä on tällaisia vähän niin kuin epäpyhiäkin alliansseja, konservatiiveja, äärioikeisto, toimijoita, vanhoillisia uskonnollisia toimijoita, kristillisiä, ääri-islamia, katolisen kirkon toimijoita. Ja vaikka tämä on osittain ehkä ristiriitainenkin tämä joukko, niin tämä toiminta on itse asiassa varsin koordinoitua ja systemaattista ja erittäin hyvin resurssoitua. Ja ehkä sekin on hyvä mainita, että kun esimerkiksi Euroopan parlamentin yhteydessä toimiva seksuaalilisääntymisterveyksiä ja terveyspalveluita edistävä ryhmä on kartoittanut sitä rahoitusta tämän antigender-liikehdinnän takaa, niin kasvava osa siitä rahasta on tullut nimenomaan Venäjältä. Viime vuosina tämä Venäjän rahoitusosuus on ainoastaan kasvanut ja se ennestäänkin oli jo suuri. Jotta tähän huolestuttavaan kehityskulkuun voidaan puuttua ja taistella sitä vastaan, niin meidän pitää pystyä nimeämään ja tuomaan päivänvaloon se, mitä tapahtuu ja mitkä nämä kytkökset on. Ja sen äärellä me ollaan tänään tässä tilaisuudessa. Tunnistetaan tämä ilmiö, nimetään se ja tuodaan sille faktapohjaa. Silloin meidän on helpompi myös sitä vastaan toimia. Ja tällä asialla Naisjärjestöjen keskusliitto tässä tilaisuudessa on. Tietenkin työ jatkuu tämän tilaisuuden jälkeen niin meillä NJK:n puitteissa kuin kaikkien meidän upeiden jäsenjärjestöjen ja yhteistyökumppaneiden toimessa. Me ollaan erilaisissa naisjärjestöissä saatu tasa-arvoa edistettyä nimenomaan yhteistyöllä. Ja meillä on vahva usko siihen, että niin tälläkin kertaa, niin tähänkin ilmiöön, niin vahvalla yhteistyöllä, yhteisillä tavoitteilla, niin me ollaan vahvoja tätäkin ilmiötä vastaan. Ihan niin kuin naisjärjestöt ja tasa-arvotoimijat on jo toista sataa vuotta yhdessä osoittaneet. Oikein lämpimästi tervetuloa ja sitten päästään varsinaisen ohjelman pariin. Kiitos Saara-Sofia. Ihan alkuun muutamia käytännön asioita. Tässä tosiaan on nähtävillä päivän ohjelma. Siirrytään siinä hiljalleen eteenpäin, mutta sitä ennen ihan maininta. Meillä Naisjärjestöjen keskusliiton sosiaalisen median kanavissa ja kaikissa tapahtumissa noudatetaan turvallisemman tilan periaatteita. Ja tästä näettekin seinältä, mitä ne periaatteet pitävät sisällään. Mutta tavoitteenahan on, että luomme käytäntöjä ja niin, että kaikki kokevat olonsa turvallisiksi ja meidän tiloissa ei hyväksytä väkivaltaa, syrjintää, loukkaavaa kieltä tai käytöstä. Meillä on etäosallistujilla tänään mahdollisuus osallistua chat-keskusteluun, esittää kysymyksiä, niitä päivän mittaan pyrimme sitten täällä meidän asiantuntijoille esittämään ja kokoamme niitä sitten myös heille yhteen päivän päätteeksi. Ja myös teillä, hyvä yleisö, on mahdollisuus yleisökysymyksiin. Otetaan niitä kuitenkin sitten aina tiettyjen osuuksien jälkeen, niin etenemme aikataulussa suhteellisen suunnitellusti. Ja tietenkin sosiaalisen median kanavat teillä on käytössä. Täällä näkeekin aihetunnisteet, hashtag antigender ja hashtag naisjärjestöt ovat meillä tänään aktiivisessa hyödynnässä ja käytössä, niin jatketaan siellä keskustelua ja myös tapahtuman jälkeen. Ja kuten Terhi mainitsi, Jenni ja Antti Vihurin rahaston tuella tämäkin tilaisuus on järjestetty ja kiitämme toki säätiöitä lämpimästä tuesta tärkeän työn edistämiseksi. Mutta mennään ohjelmassa eteenpäin. Pahoittelut pienestä säädöstä. Tämä on aina tämän tekniikan kanssa jännittävää, mutta Hanna-Riikka Nieminen Euroopan parlamentin Suomen toimistosta. Kiitos, että olemme täällä tänään koolla ja ihanaa, että pidät meille pienen alkutoivotuksen ja tervehdyksen ja näin aurinkoisena Helsinki-päivänä, niin kerro vähän kuulumisistasi. Kiitos Nina. Lämpimästi tervetuloa myös parlamentin toimiston puolesta tänne Eurooppa-saliin ja naisjärjestöjen kevättilaisuuteen. Mukava nähdä teitä täällä livenä näin suuri joukko, niin kuin varmaan ymmärrätte, niin meilläkin on ollut täällä parisen vuotta aika hiljaista tässä salissa. Mutta täällä nyt ollaan viimein ja toivotaan, että tämä koronapandemiakin alkaa tosiaan vähitellen väistyä. Mä palaisin tässä alussa hetkeksi kuukauden takaiseen naisten päivään, joka on aina hyvä hetki
pysähtyä mittaamaan naisten oikeuksia ja tasa-arvon tilaa myös Euroopassa. Naisten päivän aikoihinhan tuli kuluneeksi noin 2 vuotta tätä koronapandemian poikkeusaikaa, ja samoin nämä viimeiset viikot meillä on kaikilla ollut huoli siitä, mitä Ukrainassa tapahtuu ja mitä Venäjän hyökkäys merkitsee etenkin siviileille, naisille ja lapsille. Ja myös parlamentissa on viime viikkoina Ukraina ollut päällimmäisiä aiheita sekä täysistunnossa että valiokunnissa. Parlamentissa tuotiin naisten päivän yhteydessä esille paitsi korona-ajan aiheuttamia taloudellisia ja perheen ja yksityiselämän yhdistämisen vaikeuksia, mutta myös konfliktien keskelle joutuneiden naisten tukemista niin Afganistanissa kuin Ukrainassa. Ukrainalainen kirjailija Oksana Savusko puhui parlamentin täysistunnolle Ukrainan kansan kärsimyksistä. Hän kertoi tottuneensa antamaan naisille äänen ja puolustamaan heidän oikeuksiaan kirjallisuudessa, mutta kertoi, että nyt hän sitten ensimmäistä kertaa joutuu puolustamaan naisten oikeutta itse elämään. EU:n tilastotoimisto Eurostatin mukaan ensimmäisenä koronavuonna etätyötä tehtiin EU-maista eniten Suomessa. Tilastokeskuksen mukaan 1/4 sekä naisista että miehistä siirtyi 2020 tekemään etätyötä, mikä arvatenkin lisäsi etenkin naisten työmäärää, kokonaistyömäärää sekä hoivan että metatyön vuoksi. Paitsi että korona-aika siirsi työt ja yhteydenpidon pitkälle verkkoympäristöön, etenkin nuoriin naisiin ja tyttöihin ja vähemmistöihin kohdistuva vihapuhe ja häirintä lisääntyi verkossa. Tilastokeskuksen vuosi sitten maaliskuussa julkaiseman tutkimuksen mukaan 16-24-vuotiaiden naisten ikäryhmästä joka toinen joutui vuonna 2020 netissä epäasiallisen lähestymisen kohteeksi. Verkkohäirintään ja digiväkivaltaan on kiinnitetty huomiota myös EU:ssa ja sen parlamentissa. MEPit ovat jo pitkään halunneet verkkoalustat vastuuseen käyttäjien levittämästä sukupuolittuneesta vihapuheesta ja muusta haitallisesta sisällöstä, ja ovat vaatineet komissiota kehittämään yhdenmukaiset oikeudelliset määritelmät verkkoväkivallalle. Ja myös muun muassa EU:n ulkosuhdeedustaja Josep Borrell on todennut, että sukupuoleen perustuva verkkohäirintä ja väkivalta on uhka demokraattiselle päätöksenteolle, mikäli naiset eivät maalittamisen pelossa uskalla osallistua päätöksentekoon. EU:n tasolla on jo ryhdytty toimiin verkkoympäristön turvallisuuden lisäämiseksi muun muassa uudella digipalvelusäädöksellä, josta EU-maiden neuvosto ja parlamentti tällä hetkellä vielä neuvottelevat, tai sen tarkemmasta sisällöstä. Komissio julkisti naisten päivänä ehdotuksensa EU:n laajuisiksi säännöiksi naisiin kohdistuvan väkivallan ja lähisuhdeväkivallan torjumiseksi. Ehdotetulla uudella direktiivillä kriminalisoitaisiin raiskaussuostumuksen puutteen perusteella naisten sukuelinten silpominen sekä verkkoväkivalta, kuten ilman suostumusta tapahtuvien intiimien kuvien jakaminen, verkkoahdisteluhäirintä tai verkossa tapahtuva yllyttäminen väkivaltaan tai vihaan. Tämä on tietenkin erittäin tervetullutta, että tällainen askel otetaan myös eurooppalaisella tasolla. Valtaosa naisiin kohdistuvassa väkivallasta ja häirinnästä ei todennäköisesti päädy viranomaisten tietoon ja tilastoihin, ja vertailu EU-maiden välillä on myös siksi vaikeaa. Luotettavan tiedon lisäämiseksi Eurostat tekee parhaillaan EU:n laajuista tutkimusta naisiin kohdistuvasta väkivallasta. Sen tuloksia odotetaan ensi vuonna. Kiitän lämpimästi uudelleen siitä, että olette täällä paikalla. Kiitos myös yleisölle verkossa ja tietenkin tämän päivän keskustelijoille. Oikein antoisaa kevättapahtumaa kaikille. Kiitos. Kiitos Hanna-Riikka ja kiitos, että saamme olla täällä tänään. Jatketaan ohjelmassa. Meillä on tutkija puheenvuoro. Minulla on ilo ja kunnia kutsua lavalle sukupuolen tutkimuksen dosentti, Suomen Akatemian tutkijatohtori Julian Honkasalo, jonka kiinnostavan blogikirjoitukseen kannattaa muuten tutustua Naisjärjestöjen keskusliiton nettisivuilta. Julian Honkasalo, sinulla on tänään otsikkona uhkakuvien ja pelon merkitys antigender-propagandassa ja ideologiassa. Ole hyvä. Kiitos paljon ja kiitos kutsusta tulla tänne puhumaan. Mä haluaisin ennen kuin mennään itse tähän antigender-teemaan tänään, niin palata
Saksan juutalaisen filosofi Hannah Arendtin pariin. Hän pakeni New Yorkiin natsi-Saksaa vuonna 1941 ja teki filosofisen ja poliittisen uransa Amerikassa. Ja hän on kirjoittanut tämmöisen teoksen kuin The Origins of Totalitarianism vuonna 1951, suomennettu totalitarismin synty. Ja osa mun tätä puheenvuoroa tänään tulee käsittelemään propagandan merkitystä tästä antigender-ideologiassa. Mutta mä haluaisin ensin lukea ihan tästä yhden sitaatin tästä hänen kirjastaan. Arendtin mukaan totalitaarisen organisaation muodot ovat tyystin uudet, toisin kuin sen ideologinen sisältö ja propaganda-iskulauseet. Ne on tarkoitettu muuttamaan liikkeen ydinfiktion ympärille kudotut propagandavalheet toimivaksi todellisuudeksi, rakentamaan jopa ei-totalitarissa oloissa yhteiskunta, jonka jäsenet toimivat ja reagoivat valemaailman sääntöjen mukaan. Totalitaarinen liike tekee propagandaansa aivan tosissaan, ja sen totisuus ilmenee sen kannattajien organisaatiossa paljon pelottavammin kuin sen vastustajien fyysisessä tuhoamisessa. Organisaatio ja propaganda ovat saman kolikon kaksi puolta. Ja mä haluaisin pitää mielessä tämän nyt tämän propagandan ja valemaailman. Eli propaganda perustuu siihen, että luodaan ikään kuin valetodellisuus, johon sitten uskotaan. Mutta mä haluan ensin vähän palata tähän kontekstiin tässä antigender-liikkeessä. Eli tässä ei nyt valitettavasti näy kauhean hyvin nämä kalvot tämän valaistuksen takia, mutta mä tuun lukemaan nämä tekstit teille. Eli jos ei näy sinne taakse, niin se ei haittaa, mä luen. Mä haluaisin ensin kysyä, että millaisia kuvitteellisia yhteisöjä oikeistopopulistinen politiikka tuottaa? Ja mä tänään, kun mä puhun oikeistopopulismista tai populismista, niin mä puhun siitä aika silleen yleisesti. Se on hyvin monimutkainen ja kompleksi termi, mutta mä käytän sitä tälleen aika arkikielessä. Viimeisen 10 vuoden aikana konservatiivinen ja äärioikeistolainen populistinen liikehdintä ja myös tämmöiset karismaattiset johtajat on saanut paljon kansainvälistä näkyvyyttä. Siihen liittyy uusi poliittinen ja retorinen tyyli, jossa tutkittuun tietoon perustuvat faktat kiistetään. Tässä hyödynnetään myös tahallisia argumentaatiovirheitä, erityisesti vaalikampanjoinnissa ja mediaesiintymisissä. Ja tämä argumentaatiovirheiden käyttäminen, mä tuun tähän vähän myöhemmin tässä puheessa, mutta mua alkoi kiinnostaa se itse silloin, kun mä olin tämmöisten niin kuin vihapuheen ja disinformaation kohteena, niin mä rupesin itse miettimään, että mikä tässä on niin pielessä tässä tavallaan näissä väitteissä ja miten ne rakennetaan. Tässä populistisessa politiikassa ja retoriikassa tässä usein yhdistyy myös jonkinlainen käsitys tämmöisestä kuvitteellisesta puhtaasta yhteisöstä, johon me esimerkiksi kansa kuulutaan. Ja jota jokin uhkaa esimerkiksi sisältäpäin, sateenkaari-ihmiset, tai vaikka ulkopuolelta, esimerkiksi turvapaikanhakijat. Ja sitten jos me mietitään, että kenelle tämä nyt sitten, kuka tämä on tämä kuviteltu yhteisö, ja kenelle tämä propagandapuhe tai tämä propagandakoneiston sanoma on kohdistettu. Usein on ajatus esimerkiksi tällainen, että kaikki mennyt on parempaa ja menetettyä, ja sitä vasten tulevaisuus näyttäytyy uhkaavana. Ratkaisuna saatetaan esittää esimerkiksi irtisanoutumista kansainvälisistä ihmisoikeus-, ilmasto- ja taloussopimuksista. Ja sitten toisinaan jopa legitimoidaan väkivalta tai autoritaarinen valta, jotta voidaan palauttaa tämä valta ikään kuin yhdelle etnisesti ja kulttuurisesti tämmöiselle kuvitteelliselle kansalle. Ja joissakin sitten esimerkiksi uusnatsismin muodoissa ihan niin kuin romantisoidaan paluuta johonkin alkuperäiseen ja menneeseen menetettyyn luonnonmukaiseen hierarkiseen järjestykseen. Ja nyt sitten, niin jos me mietitään tätä, että tämä on tämä konteksti tässä äärioikeistolaisessa populistisessa liikehdinnässä, niin miten tämä antigender-liike sijoittuu tähän ja mistä tämä nimi tulee? Kuten todettiin tässä aikaisemmin jo, nämä juuret menee tuonne 90-luvulle, eli Pekingin julistukseen. Tämä käytiin tässä oikeastaan jo läpi, niin mä vähän skippaan tuosta, siinä on se Vatikaani. Mutta se, mikä on kiinnostavaa, on se, että tämä gender-käsite ja kaikki, mitä se edustaa, niin siitä tulee fiktiivinen uhkakuva. Ja se on nimenomaan fiktiivinen tekastus sen takia, että tämä gender-käsite alun perinhan ei tule sukupuolen tutkimuksesta, vaan se tulee seksologiasta. Se tulee amerikkalaisesta psykologiasta 70-luvulla, jossa ruvettiin miettimään ihan niin kuin ihmisten seksuaalista ja sukupuoli-identiteettiä. Nämä olivat tämmöisiä amerikkalaisia tutkijoita. Ja tässä on tämmöinen kaltevan pinnan argumenttivirhe.
Eli usein nämä menee näin, nämä antigender-liikkeen argumentit, että jos me sallitaan joku asia A, joka ei ole toivottu, niin siitä seuraa automaattisesti epätoivottuja muitakin asioita. Ja tämän takia A:ta ei olisi alun perinkään pitänyt hyväksyä. Eli esimerkiksi, jos me hyväksytään ja sallitaan naisparien oikeus perheellistymiseen, niin se johtaa siihen, että perinteinen heteroydinperhemalli yhteiskunnan moraalisena perustana rikkoutuu, ja siitä saattaa seurata jopa se, että koko länsimainen sivilisaatio romahtaa. Ja näitä argumenttejahan on ollut aikaisemmin, esimerkiksi jos te tunnette ja muistatte suffragettiliikkeen, naisten äänioikeudet, yhteiskunta romuuntuu, sivilisaatio romahtaa. Naiset lähtee töihin, taas yhteiskunta romahtaa ja sivilisaatio tuhoutuu. Eli näitä on historiassa tunnistettavissa muitakin tämmöisiä, jotka liittyy nimenomaan naisten oikeuksiin. Ja sitten kun on tämä gender-ideologia, kun näette tällaisen termin, niin tämä on siis ihan antifeministinen disinformaatiokampanjoinnin käsite. Tämä voisi ihan yhtä hyvin tämä antigender olla antifeminismi, antifeministinen liike. Mutta hyvin usein kukaan näistä toimijoista ei itse halua myöntää sitä, että he kuuluvat tähän antigender-junttaan, vaan he sanoo, että he vastustavat tätä gender-ideologiaa. Ja tähän liikehdintään kuuluu sitten länsimaisena perusarvoina muun muassa heteroseksuaalinen avioliitto, sitten tämä perinteinen perhemalli. Ja tässähän ei nyt ole ongelmana mikään heteroseksuaalinen avioliitto tai perhemalli. Se ei ole ongelma. Me halutaan moninaisuutta. Vaan se ongelma on se, että millaiset sukupuoliroolit liitetään tähän ydinperhemalliin. Mikä on naisten asema? Osa näistä haluaa palauttaa naisten aseman 50-luvun kotirouva-instituutiomalliin. Ja silloin naisten tehtävä, moraalinen tehtävä, esimerkiksi kansan niin kuin uudelleen synnyttämisessä on reproduktiivinen. Ja lisääntymisoikeudet kuitenkin sitten kavennetaan. Ja miesten työ on perheen ja yhteiskunnan moraalinen kasvatus ja elannon hankkiminen. Hyvin konservatiivista. Kaikki ei toki kannata tätä, mutta monet. Ja sitten kuten tässä tuli aikaisemmin esille, niin ketä nämä on? Tämä on hyvin hankalaa, koska tässä on hyvin moninaisia toimijoita. Esimerkiksi konservatiivisia kristillisiä ryhmiä, sitten on herätysliikkeitä, sitten on radikaalimpia näitä äärioikeistoaktiiveja, Venäjällä jopa uusnatseja. Ja sitten kuitenkin on myös libertaareja, eli sananvapautta hyvin kiihkeästi puolustavia arvoliberaaleja toimijoita. Tässä kuvassa alhaalla on esimerkiksi Jordan B. Peterson, joka tuossa lukee, että tämä on tämmöinen leftist gender ideology, niin hän siis niin kuin vastustaa tätä sukupuolen moninaisuutta, mutta liittyy omilla argumenteiltaan tähän samaan niin kuin tavallaan liikehdintään. Citizen Go on iso Espanjassa perustettu alusta, jolla on myös valtava rahoitus. No sitten tässä on monimutkaista myös se, että osa näistä sukupuolivähemmistöjä, syrjiviä tahoja, niin väittää olevansa feministejä. Eli on myös tämmöisiä arvokonservatiivisia feministejä, jotka ei vastusta esimerkiksi aborttia, eikä liity, niin kuin, ei kannata äärioikeistoa, mutta silti vastustaa genderideologiaa. Ja tämän takia on tärkeää tunnistaa, että mitkä on nämä tyypilliset piirteet, koska tämä antigender-liikehdintä nostaa ikään kuin aallon tavalla sieltä pohjalta kaikkea muutakin liikehdintää, jossa sitten on esimerkiksi voimistuu tämmöinen niin kuin vaikka rasistinen retoriikka. Ja tässä, niin kuin totesin aikaisemmin, niin voitaisiin hyvin sanoa, että antigender-liike on antifeministinen liike. Sen tarkoitus on viedä vaikuttavuus näistä jo saavutetuilta oikeuksilta, niin kuin tässä todettiin aikaisemmin jo. Yksi niin kuin aika semmoisia hurjimpia, karkeimpia esimerkkejä on ne tahot, jotka ihan siis oikeasti vastustaa tätä perheväkivaltaa tai lähisuhdeväkivaltaa tai raiskausavioliitossa tai naisiin kohdistuvaa väkivaltaa, niin sen kriminalisoiminen niin kuin ei sallittaisi. Eli nämä kuuluu tämmöisiin vanhanaikaisiin kurinpidollisiin toimiin tällaisessa hyvin konservatiivisessa sukupuolijaottelun mallissa. No sitten tämä intersektionaalinen feminismi ja antirasismi usein näkee väitteitä, että nämä ennakkosensuroja rajoittaa sananvapautta. Ja voi myös nähdä tämmöisiä väitteitä, että feminismi itsessään on vihervasemmistolainen propagandaa. Miten näitä uhkakuvia sitten luodaan? No tässä on ihan niin kuin tämmöinen yksi konkreettinen esimerkki, joka nyt palaa taas tähän Arendtin tähän tekstiin, mistä mä luin. Niin joissakin Itä-Euroopan maiden tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta kritisoivissa kannanotoissa feminismin väitetään olevan kommunismin tuhkasta nouseva feeniks-lintu. Gender on uusi marxismi.
Ja nämä on nämä Roman Kuhar ja David Paternotte, jotka on tutkinut tätä ja julkaissut tästä hyvän kirjan, jos olette kiinnostuneita. Niin on löytänyt ihan siis tällaista, että genderideologia on tavallaan tämmöinen retorinen keino, jolla muodostetaan uusi kuvitteellinen totalitarismin uhka. Ja jos tämä uhkakuva on näin suuri ja pelottava, niin silloinhan sen ymmärtää, minkä takia siihen liittyy niin valtavan suuret rahalliset resurssit. Mutta sitten voidaan miettiä sitäkin, että taustalla on kuitenkin myös laajempia globaaleja ilmiöitä. Tämmöinen poliittinen apatia ja konservatiivinen radikalismi, erilaiset aaltoliikkeet voidaan nähdä vastareaktiona tämmöiseen finanssikapitalistiseen markkinatalouteen ja julkiseen sektoriin kohdistuvaan leikkauspolitiikkaan. Ja mä en tähän tänään ehdi mennä, mutta se mitä mä tarkoitan finanssikapitalismilla on esimerkiksi veroparatiisit. Jos me ruvetaan katsomaan ja jäljittämään, millä tavalla veroparatiisi tämä toiminta toimii, niin me voidaan myös esimerkiksi tutkia, miten Venäjän oligarkit pystyy rahoittamaan toimintansa ja miten näitä samoja verkostoja voidaan hyödyntää rahoittamaan sitten tällaista liikehdintää, antidemokraattista liikehdintää. Ja tällaisessa tilanteessa sitten usein turvapaikanhakijat ja maahanmuuttajat nähdään resursseista kilpailevana uhkana. Ja sitten taas tasa-arvo ja yhdenvertaisuus nähdään tämmöisenä liberalistisena tai jopa elitistisenä hankkeena, joka uhkaa tätä taas jälleen tämä uhkakuva ja pelko. Eli tällä niin kuin pyritään luomaan se uhkakuva, että demokratia ja moninaisuus jotenkin uhkaa sitä vanhaa ja turvallista, missä tavallaan kaikki on hyvin selkeää mustavalkoista. No antigender-liikehdintä sitten pahimmillaan ja vaikuttaa vakavimmillaan yleiseen turvallisuuteen, vaarantaa naisten ja tyttöjen jo saavutetut oikeudet. Eli just niin kuin tässä tänään on jo tullut esille, lisääntymisoikeudet muun muassa. Mutta sitten se rajoittaa myös tieteentekijöiden sananvapautta ja tieteenvapautta. Ja tästä meillä on esimerkkejä, jossa nyt on otettu niin kuin ihan suoraan kohteeksi kokonaisia tieteenaloja. Eli tämä disinformaatiokampanjointi pyrkii romuttamaan esimerkiksi sukupuolen tutkimuksen sellaisena hölynpölytieteenä, jota ei pitäisi rahoittaa ollenkaan. Olen ollut itsekin maalituksen kohteena, jossa pyritään väittämään, että roskatutkimusta, miksi tällaista rahoitetaan verorahoilla. Ja kuitenkin se, mitä meidän oppiaineissa tehdään, on nimenomaan tällaisia esimerkiksi esitelmiä, joissa yritetään tuoda esille, että mistä tässä on niin kuin kyse. Ja sitten esimerkiksi tuo pommiuhka Göteborgissa. Ja tässä kuvassa on filosofi Judith Butler, joka usein liitetään sitten tähän niin kuin gender-performatiiviseen liikkeeseen. Ja tässä on Brasiliasta tämmöinen mielenosoituskuva. Ja sitten viimeiseksi vielä tämä, mistä tämä rahoitus tulee, niin tästähän on nyt enemmän tutkimusta. Eli tuo venäläis-amerikkalainen aito avioliikkeen, niin on kansainvälinen esikuva World Congress of Families, sitten tässä on muitakin tämmöisiä, ja tässä puhutaan siis sadoista miljoonista, eli kyse ei ole mistään pienestä rahoituksesta. Ja Euroopan parlamentti julkaisi vuonna 2021 raportin, jossa liikkeen rahoitus jäljitettiin Venäjän federaation Yhdysvaltoihin ja eri puolelle Eurooppaa. Ja silloin on tärkeää kysyä, että mitkä on Suomen kytkökset venäläisiin ja yhdysvaltalaisiin rahoittajiin. Esimerkiksi Suomen Kuvalehti on julkaissut hiljattain artikkelin, jossa kysyttiin, että onko tämä ADF avustanut Päivi Räsästä. Ja mä en halua henkilöidä nyt tai nimetä tai osoittaa ketään yksilöä. Mä en tunne Päivi Räsästä henkilökohtaisesti. Mä pidän häntä enemmän tämmöisenä niin kuin symbolisena tapauksena. Eli me voidaan tutkia tätä tapausta ja hänen oikeuskeissiä semmoisena, että mistä tässä on kyse. Se edustaa jotain laajempaa liikehdintää, jossa äärikonservatiivit näkevät hänet tämmöisenä vapaustaistelijana. Ja silloin mun mielestä tulee kysyä, että tulisiko, jos palaan taas tähän populismiin, tulisiko populistijohtajien vetovoimaa ja myös parlamentaarisen oikeistopopulistisen liikehdinnän suosiota pyrkii selvittämään tutkimalla niitä talouspoliittisia verkostoja, jotka tukevat näiden ja antigender-liikkeen nousua ja pysymistä vallassa. Eli niin tärkeää kuin se onkin puhua tästä sananvapaudesta ja miettiä, mitkä on ne rajat, missä on uskonnonvapauden ja sananvapauden ja vastuun rajat, niin sitten mä toivoisin enemmän keskustelua siitä, että mikä tämä on tämä niinku laajempi ja aika vaarallinen taloudellinen verkosto, joka tukee tällaista. Ja mitä se tarkoittaa, että ottaa vastaan rahoitusta
esimerkiksi joltain toimijoilta, joilla on kytköksiä Venäjän federaatioon. Ja silloin voidaan myös miettiä sitä, että mitkä nämä on, millä tavalla just esimerkiksi veroparatiisitoiminta on suoraan yhteydestä naisten ja tyttöjen oikeuksien kaventamiseen. Mitkä on ne seuraukset? Että tällaisia laajempia kysymyksiä tarvitaan silloin, kun mietitään, että mistä tästä niin kuin räsäskeissistä vaikka on kysymys ilmiönä. Tässä oli mun esitelmä tänään ja kiitos paljon ja saatte esittää sitten kysymyksiä. Kiitos Julian ja varmasti kysymyksiä tulee, otetaan niitä hetken päästä. Ihan ehkä tässä vaiheessa jo, että onko esitys jaettavissa jälkikäteen chatissa jo huolehdittiin siitä, niin voidaan palata, mutta varmasti saatte jälkikäteen tämän hienon esityksen. Kiitoksia. Ja kuten nyt tiedämme, antigender liikehdintä ulottuu myös tänne Suomeen ja Suomi ei ole irrallinen osa tätä tasa-arvon takapakkia. Seuraavaksi me kuulemme meidän ihanien jäsenjärjestöjen edustajien kokemuksia siitä, miten tämä antigender liikehdintä näyttäytyy täällä, miten se näyttäytyy heidän työssään. Ja paneelissa ovat siis keskustelemassa nämä jäsenjärjestöjen asiantuntijat ja pyydänkin teitä esittäytymään tähän paneelin alkuun. Ja meidän paneelikeskustelua moderoi Naisjärjestöjen keskusliiton ihana Ella Immonen. Ole hyvä, tervetuloa lavalle. Tervetuloa munkin puolestani. Mä oon Ella Immonen Naisjärjestöjen keskusliitosta ja mä moderoin tätä keskustelua tänään. Tässä paneelissa on kolme osaa. Aluksi me kuullaan jäsenjärjestöjen antigender-liikehdintään liittyviä kokemuksia. Sen jälkeen käsitellään tätä teemaa hieman työhyvinvoinnin näkökulmasta ja lopuksi me lähetetään terveisiä päättäjille. Kiitos, kun te olette tulleet keskustelemaan tänään. Voitaisiin käydä nyt tällainen lyhyt esittelykierros, eli kertoisitteko vielä, ketä te olette ja minkä asioiden parissa te työskentelette teidän järjestöissä? Jes, onko tämä päällä ilmeisesti? Eli mä olen Emma Winiki, mä olen YK:n tasa-arvojärjestö UN Women Suomen viestinnän vastaava. Mä olen Hanna Wendelin ja mä olen Plan International Suomen vaikuttamistyön asiantuntija tasa-arvo- ja tyttöjen oikeusasioissa. Hei kaikille, mun nimi on Anna Vuori ja olen toiminnanjohtajana Naisten kartano ry:ssä, joka tekee ennaltaehkäisevää päihde- ja mielenterveystyötä sukupuolisensitiivisellä otteella ja naisten parissa. Hei, olen Toni Nauden, olen antirasistinen aktivisti ja edustan tällä hetkellä Nice Hearts ja Vantaan tytön tilaa. Kiitos esittelyistä. Kerrotaan lyhyesti, että antigender-liikehdinnällä viitataan siis tällaisiin erilaisiin toimijoihin, jotka vastustaa sukupuolten tasa-arvoa, tyttöjen ja naisten ja vähemmistöjen oikeuksia. Ja näitä eri toimijoita yhdistää tällaisen keksityn vihollisen, niin kutsutun gender-ideologian vastustaminen. Ja nämä toimijat käyttää gender-ideologiaa kattokäsitteenä monille konservatiivisen ja patriarkaalisen järjestyksen kyseenalaistaville uutuksille. Ne uudistukset koetaan vaarallisina, kuten tuossa Julian Honkasalon puheenvuorossa myös kuultiin, ja ilmiö ulottuvansa Suomeenkin. Emma, miten antigender-liikehdintä näkyy teidän työssä? No, mä haluan tähän alkuun jatkaa juuri siitä, mistä me kuultiin Julian Honkasalon esityksessä, että tässähän puhutaan tosi monimutkaisesta ja monitahoisesta liikkeestä ja toiminnasta, ja on tätä ikään kuin järjestäytynyttä hyvin rahoitettua, globaalia, organisoitua antigender-liikehdintää, mutta sitten täytyy muistaa myös se, että esimerkiksi meillä Suomessa, Euroopassa, on näkynyt tämmöinen tasa-arvoa, naisten, tyttöjen ja vähemmistöjen oikeuksia vastustavan retoriikan ja puheen lisääntyminen, joka ei välttämättä ainakaan näiden toimijoiden ikään kuin siinä omassa toiminnassa virallisesti kytkeydy tällaiseen järjestäytyneeseen antigender-liikehdintään, mutta siellä sen järjestäytyneen liikehdinnän taustalla tavoitteena on juuri tämä, eli raivataan tilaa sille naisten, tyttöjen, vähemmistöjen oikeuksiin kohdistuvalle, sitä vastustavalle toiminnalle ja työlle, eli nämä eivät ole irrallisia ilmiöitä toisestaan. Ja meillä esimerkiksi niin hyvin vahvasti näkyy meidän sosiaalisessa mediassa, meidän viestinnässä,
että tietyt aiheet herättää hyvin suurta vastustusta. Ja ne on esimerkiksi lisääntymisoikeudet, aborttioikeus, seksuaalisukupuolivähemmistöjen oikeudet, transihmisten oikeuksista erityisesti, kun puhutaan, niin siihen kohdistuu todella paljon hyvin aggressiivistakin vastustusta. Ja sitten on juuri näitä toimijoita, joista Julian Honkasalokin mainitsi, eli esimerkiksi tällaisia niin kuin naisjärjestöjä, jotka monessa muussa asiassa saattavat ikään kuin olla samaa mieltä meidän kanssamme, mutta hyvin voimallisesti vastustavat esimerkiksi transihmisten oikeuksia. Ja se näkyy meillä meidän kommenttikentissä, se näkyy meillä meidän viesteissä. Ja sitten meillä on myös omassa sosiaalisen median kanavissa niin näkynyt meidän sisältöjen rajoittumista. Ja se, että mistä se johtuu, niin siinä voi olla monia syitä. Mutta että, eli meidän tietyt sisällöt ei tavoita samalla tavalla yleisöä sosiaalisessa mielessä kuin toiset. Ja yhtäkkiä huomataan, että näkyvyyttä on rajoitettu. Meidän käyttäjätunnusta ei löydykään sieltä hausta. Että se on tosi niin kuin monipuolisia vaikutuksia tällä toiminnalla. Kiitos. Samastutteko muut Emman ja UN Womenin kokemuksiin? Miten vaikka teillä, Tania? Siis ainakin siis, kun me tehdään tytön työtä, olemme huomannut, vaikka koronavuodet on ollut erityisesti vaikea meidän nuorille, mutta silti puhutaan, että onko siis tarpeellisia tai pitääkö sitten lakata vaikka Espoon tytön tilaa toiminta kokonaan, onko sitten tarpeellista, mutta samalla meidän suojavarteen somessa hanke, mitä tapahtuu Instagramissa ja TikTokissa, mikä tavoitteet on tavata nuorta, ketkä kohdistuu väkivalta ja häirintä netissä. Siellä on siis 300-400 siis keskustelua yksityisviestinä meidän nuorten kanssa. Eli vaikka siis kentällä tapahtuu erittäin paljon ongelmia ja haasteita, silti siis meidän toiminta siis on vähän niin kuin, onko tämä tarpeellista, onko siis tyttöjen työ ja ei-binäärisen nuorten tavoittaminen siis oikeasti tärkeä, että tällaisia on siis meidän keskustelu, siis leveli. Miten teillä? No mä voisin sanoa, että Planilla se näkyy meidän työssä ihan siinä resurssointina. Me joudutaan resurssoimaan esimerkiksi sen somen siivoamiseen väkeä silloin, kun meillä on tulossa joku ulostulo tai kampanja, joka liittyy tasa-arvon edistämiseen. Se on vaikuttanut meidän agendaan, että mitä me tehdään ja mitä me ollaan päätetty tehdä vaikka tänä vuonna tai ensi vuonna. Ja sitten valitettavasti me saadaan sitä epäasiallista kommentointia, mutta tuntuu siltä, että erityisesti meidän toiminnassa mukana olevat nuoret aktivistit saa sitä todella paljon osakseen, joka on tietenkin tosi valitettavaa. No kyllä, että tällainen samalla kaventaa demokratiaa ja kansalaisyhteiskunnan toimintaa. Anna. No hyvin samankaltaisia kokemuksia, mitä tässä on tullut esiin, ja me ollaan paljon panostettu meidän viestintää viimeisen 2 vuoden aikana, ja meidän tunnettuus on noussut, ja samalla on niin kuin kantapään kautta jouduttu opettelemaan, että miten tämän ilmiön kanssa tullaan toimeen. Ja tämä on valtavan niin kuin vertaistuellisestikin tärkeää olla täällä tänään. Kiitos Naisjärjestöjen keskusliitolle tästä tilaisuudesta. Mutta että tavallaan, niin kuin säkin sanoit, niin oikeasti mitään resurssejahan ei olisi niin kuin siihen, että joudutaan sitä somea siivoamaan ja niin kuin käyttämään sitä niin kuin työaikaa sellaisen asian, mikä on pois tavallaan siitä varsinaisesta auttamistyöstä, mutta pakkohan sitä on tehdä. Meidän viesti on se, että jokainen nainen on ainutlaatuinen, jokaisella naisella on oikeus määritellä itse se oma naiseutensa. Se on aina itsemäärittelykysymys ja naiseus on moninaista. Ja on ollut tosi yllättävää huomata, että miten niin kuin uhkaavana tämä viesti voidaan kokea. Että siihen kyllä niin kuin tartutaan. Ja meillä on erilaisia tapahtumia, mitä me järjestetään verkossa, jotka liittyy naisten hyvinvointiin, mielen hyvinvointiin. Jos lyhyesti kerron muutaman esimerkin vielä, niin saatte ehkä paremmin kiinni, minkä tyyppistä toimintaa tehdään. Meillä oli muun muassa monien Naisjärjestöjen keskusliiton jäsenjärjestöjen kanssa yhteinen tilaisuus kauhean konkreettisella tasolla, joka liittyy naisiin ja tyttöihin kohdistuvaan verkkoväkivaltaan ja digitaaliseen häirintään ikään kuin semmoisella kulmalla, että miten huolestunut vanhempi tai huolestunut aikuinen
voi tunnistaa ja toimia niissä tilanteissa, kun se koskettaa nykypäivänä meitä kaikkia. Ja me järjestettiin se muun muassa just Nice Heartsin kanssa, ja sitten siinä oli Loistosetlementti, ja siinä oli naisten linja mukana, Chonta-naiset mukana, hirveän tämmöisiä uskottavia, tunnettuja toimijoita. Ja tämä oli siis semmoinen tilaisuus, jota niin kuin some ei antanut meidän ollenkaan markkinoida, koska siellä oli semmoisia sanoja kuin digihäirintä ja verkkoväkivalta. Mä en osaa sanoa tietenkään, niin kuin, että mikä, onko tämä niin kuin nyt järjestäytynyttä antigenderiä, mutta joku taho siis on, joka ei halua, että tämmöiset niin kuin tasa-arvoon liittyvät teemat nousevat tuolla somessa esiin, ja jos meidän normaali tapahtumiin tulee joku 500-1000 osallistujaa, niin tähän tapahtumaan me saatiin 75 johtuen siitä, että sitä ei pystynyt siis markkinoimaan. Ja sitten me on Setan kanssa järjestetty moninaisesta naiskuvasta yksi tilaisuus, ja sen sitä edelsi aivan järkyttävä semmoinen trollaus, että sieltä tapahtuman linkistä yritettiin ohjata osallistujat niin kuin väärin osoitteisiin, että he löytäisi sinne oikeaan tilaisuuteen. Ja se oli ihan järjestelmällistä ja niin kuin todella raivostuttavaa ja todella yllättävää myös, että niin kuin mä sanoin, että me ollaan tosiaan rämmitty aika moisessa suossa tämän asian kanssa. Ja palatakseni tuohon vielä, mitä Emma sanot, niin nämä tasa-arvon vastaisen liikehdinnän jakolinjat ei ole aina niin kuin kovin selvät, koska on paljon erilaisia toimijoita eri lähtökohdista. Et se kenttä on tosi hajanainen, että on niitä isoja kansainvälisiä toimijoita ja sitten ikään kuin tällaisia tavan kansalaisia, jotka kannattaa tätä liikehdintää. Eli sen hajanaisuuden takia ei välttämättä just ketään voi suoraan heti leimata antigenderistiksi, mutta sitten se on selvää, että samoja arvoja ajavat niin kuin pelaa heidän pussiinsa. Hanna, Planilla tehdään töitä myös tyttöjen seksuaali- ja lisääntymisterveyden eteen, ja antigender-liikehdintä, johon me tänään pureudutaan, niin vastustaa erityisesti seksuaali- ja lisääntymisterveyspalveluita ja aiheuttaa uhkaa naisten ja tyttöjen oikeuksille. Tasa-arvokentällä voi törmätä tällaiseen SRHR-lyhenteeseen, niin voisitko kertoa meille, mitä tämä SRHR tarkoittaa, mitä kaikkea se pitää sisällään ja onko teidän työssä nähtävissä, että näihin teemoihin liittyy vastustusta? SRHR on lyhenne sanoista Sexual and Reproductive Health Rights, eli suomeksi seksuaali- ja lisääntymisterveysoikeudet. Ja Planhan ohjelmatyössään keskittyy nimenomaan tyttöjen ja naisten seksuaali- ja lisääntymisterveysoikeuksien toteutumiseen ja edistämiseen ja tyttöjen oikeuksiin ja tasa-arvon edistämiseen. Et toki voi ajatella, että se on vaikuttanut siihen meidän työhön siten, että se on entistä tarpeellisempaa. Se on vaikuttanut myös siihen, niin kuin mä kerroin, että on näitä nuoria aktivisteja, joita on mukana meidän toiminnassa, että heitä häiriköidään, kun tällaisia asioita otetaan esille, jotka liittyy tasa-arvon edistämiseen. Ja sitten tähän resurssointiin erityisesti, että on aina otettava huomioon se, että mitä tahansa kampanjoita tai jos ollaan tulossa ulos jonkun tasa-arvoa edistävän teeman kanssa, niin pitää varautua siihen, että siellä on ihmisiä, jotka siivoo somea ja pitää keskustelun asiallisina. Ja sitten lisäksi just nämä erityisesti meidän nuoriin aktivistiryhmiin liittyvä häirintä, jota he joutuu kohtaamaan niin kuin heidän omissa ulostuloissaan, niin siihen on myös resurssoitu aika paljon, että heitä todella niin kuin ohjataan etukäteen ja prepataan siihen, että tämmöistä todennäköisesti on tulossa valitettavasti, mutta että saatte sitten tukea ja niin kuin näin, että tämän tyyppisiä. Ja Tania Nice Heart tekee myös seksuaalikasvatusta. Onko teillä nähtävissä minkä tyylistä reagointia siihen liittyen? Kyllä, meidän ihanaa ohjaaja Mirka Salti on tehnyt valtavasti työtä, tehdään TikTokin seksuaalikasvatusta, TikTokin videoita, koska me ollaan tajunnut, että siellä siis meidän nuoret ovat, mutta me on siis pakko tehdä tällaista päätöksiä, että me suljetaan kommentteja kokonaisesti, koska siellä ei ilmesty oikeasti ikinä oikeasti fiksuja kommentteja ja
myöskin me joudun viikoittain keskustellaan, mitä meidän siis tiimissä tapahtuu ja millaista kommentit on tullut ja onko tämä asiallista tai ei. Ja se on valtava sitten väärinkäytön meidän resursseja ja puhumattakaan millaista se on sitten turvallisuusriskiä, jos liikkuu sitten myöskin ulkomaailmassa ja on aktiivinen siellä somemaailmassa. Kyllä, ja näihin SRHR-tematiikkaan niin liittyy myös abortti olennaisesti ja oikeus aborttiin on antigender-toimijoiden erityisenä vastustuksen kohteena. Ja meille blogin kirjoittanut EU-komissiossa työskentelevä Anna-Kaisa Itkonen on kertonut, että tässä vuosikymmenen aikana EU-tasolla antigender-toimijat on käyttäneet satoja miljoonia euroja abortin vastaiseen lobbaukseen EU:ssa, ja tämä kuulostaa kyllä tosi hurjalta. Ja tähän liittyen sanotaan vielä, että näille antigender-toimijoille onkin tosi tyypillistä hyödyntää tällaista ihmisoikeuspuhetta oman agendan edistämisessä, vaikka paradoksaalisesti tavoitteena onkin sitten viedä muiden ihmisoikeuksia pois. Eli esimerkiksi aborttikeskustelussa juurikin niin voidaan puhua oikeudesta elämään, kun halutaan kontrolloida naisten vartaloa. Eli kuten Tuija Saresma, dosentti, on tuonut esiin, niin puhe oikeuksista, niin ikään kuin vapaudesta ja luonnollisuudesta onkin tällainen silmänkääntötemppu, jolla pyritään kääntämään se huomio antigender-liikehdinnän ideologisesta taustasta. Tuohon ehkä vielä jos voin lisätä sen, että jos ajattelee sitä, että tällaiseen työhön niin aborttioikeuden, seksuaalisen lisääntymisen, terveysoikeuksien vastustamiseen käytetään satoja miljoonia. Ja jos ajattelee, että tällainen niin pieni järjestötoimija vaikka tekee sen yhden postauksen niin aborttioikeudesta ja se sitoo yhden henkilön tai kaksi henkilöä moderoimaan sitä postausta yhdeksi työpäiväksi tai viikoksi, tai kuinka tehokasta resurssien sitomista se sellainen on, sehän vie meiltä ihan hirvittävän määrän työaikaa. Ja sitten taas toisaalta se vaihtoehto on se, että joko me ei tehdä niitä postauksia, me ei nosteta niitä aiheita, ja sitähän me ei tietenkään haluta, eikä me sitä myöskään me aiota olla näistä asioista hiljaa, mutta sitten se toinen vaihtoehto on myöskin se kommenttien sulkeminen, ja toisaalta sekin on niin kuin rajoittaa ikään kuin niiden muiden ihmisten kykyä keskustella näistä asioista ja jatkaa sitä, että sehän on todella niin kuin resursseja sitovaa ja niin kuin rajaavaa toimintaa. Ja tähän väliin voisinkin näyttää tällaisena havainnollistavana kuvana. Meillä on siis Naisjärjestöjen keskusliitossa käynnissä tämä antigender-liikehdintään liittyvä kampanja. Ja tässä näkyy meidän tämän viestintäkampanjan käynnistänyt meidän puheenjohtaja Sara-Sofia Sirénin blogikirjoitus. Ja tässä on murto-osa sen alle Twitterissä ja Facebookissa tulleita kommentteja, joissa näkyy tämä antigender-toimijoiden toimintalogiikka. Eli näissä näkyy tämä, että puhutaan gender-ideologiasta, vastustetaan feminismiä, kyseenalaistetaan joidenkin ryhmien olemassaoloa ja ymmärretään tahallaan väärin, yritetään uuvuttaa ja niin edelleen. Eli tämä on meille myös tosi tuttua ja tällä pienellä otannalla niin on tunnistettu, että on ainakin kaksi tällaista kommentoijaryhmää, että tällaiset miesasiamiehet ja sitten transvihamieliset naisten oikeuksien puolustajat, joista tämä ensimmäinen on aika hyvin järjestäytynyt ja sitten jälkimmäinen tällainen pieni, mutta äänekäs ja hyökkäävä. Ja näille on myös tyypillistä puhua salaliitosta ja ymmärtää tasa-arvo jotenkin nollasummapelinä, että on meillekin tuttua. Me ollaan saatu siis tällaista, mutta mä oon ymmärtänyt, että teillä on vielä pidemmälle vietyä kokemusta siitä, että miten olette saaneet osaksenne tällaisesta trollauksesta. Eli nämä toimijat hyödyntää ihmisoikeuspuheen lisäksi muitakin demokratian työkaluja. Esimerkiksi tykkää kuormittaa oikeusjärjestelmää. Anna, onko teillä kokemuksia tällaisesta? No joo, meillä on kokemusta. Meitä on uhattu rikosilmoituksilla ja kanteluilla ja siinä on just tämmöistä retoriikkaa, mitä äsken kuvasit. Eli jotenkin nähdään se niin kuin loukkaavana, että on vain naisille suunnattua toimintaa ja että se on syrjivää ja väärin. Ja käytitkö sanaa miesasiamies? Tämä oli mulle uusi, mutta että kyllä se on niin kuin ihan todellisuutta ja todella taitavasti käytetään sitä retoriikkaa, että itsekin menee aina hetkeksi ihan hämmennyksen tilaan, että mikä tässä nyt on muna ja mikä tässä on kana, että joutuu niin kuin pysähtymään. Että se on sen takiakin niin jotenkin ilkeätä, että se oikeasti niin kuin myös tunnustan, että se onnistuu siis sekoittamaan pasmat.
ja niin kuin pysäyttämään hetkelliseksi sen niin kuin toiminnan, että joutuu niin kuin aina miettimään, että mistä tässä nyt oikeasti on kyse ja kuka on niin kuin aidosti kysymässä ja ihmettelemässä ja kuka sitten vaan niin kuin kiusallaan esittää jotakin kommentteja tyyliin, että jos naiseus on itsemäärittelykysymys, niin meneekö sitten miesten tekemät raiskaukset naisten piikkiin, jos naiset niin kuin, jos saa itse päättää, onko mies vai nainen. Siis tämän tyyppistähän se on, ihan niin kuin tämmöistä järkyttävää soopaa, mutta siitä huolimatta se pysäyttää ja sitä pitää niin kuin hetkeksi jäädä niin kuin makustelemaan, että mistä tässä niin kuin oikein on kysymys, ja nehän tulee tyypillisesti myös tosi harmittomalta kuulostavilta tileitä. Niillä on aina kauhean herttaisia nimiä, siis semmoisia oikein maailmaa syleileviä. Mä ihan laitoin tähän itselleni ylös yhden esimerkin, jos mä nyt löydän sen. No ehkä teistä joku muu muistaa jonkun hauskan nimen, mutta siis ne on hankalia tilanteita. Ja mä oon kollegan miessakeista toiminnanjohtajan kanssa jutellut. He tekee samaa työtä niin kuin miesten parissa, mitä me tehdään naisten parissa. He ei kohtaa tällaisia ongelmia. Kukaan ei niin kuin epäile heidän työnsä niin kuin eettisyyttä sen takia, että se on kohdistettu vain miehille. Siirrytään vähän eteenpäin. Yksi antigender-toimijoiden toimintatapa on maalittaa tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustyöntekijöitä, tällainen trollauksen moderointi ja vihapuheen todistaminen, tai jos se kohdistuu itseensä, niin se on tosi kuormittavaa. Miten te olette käsitelleet henkilökunnan sisällä tätä ilmiötä, että voiko henkilökuntaan kohdistuvaa vihapuhetta torjua? Mitä ajattelet, Hanna? No vaikea sanoa, että voiko sitä vihapuhetta torjua, mutta meillä on esimerkiksi tehty someohjeet, joita itse asiassa just parhaillaan päivitetään, ja ohjeet siihen, että oppii tunnistaa tämän ilmiön ja vihapuheen ja maalittamisen. Erityisesti me ollaan panostettu siihen niiden nuorten aktivistien kohtaamaan vihapuheeseen ja maalittamiseen, että he ikään kuin tunnistaa sen ja tietää, mitä pitää tehdä sitten, kun sellaista tulee vastaan, annetaan tukea. Sitten jos meidän henkilökuntaa kohtaa jotain tämän tyyppistä, niin meillä on ohjeissa ihan, että yhteys esimieheen, sitten viestintään, sitten jos tarvitsee tukea, niin on työpsykologia ja työn ohjausta, mutta kyllähän nämä vaatii aika paljon resursseja ja suunnitelmallisuutta, ja sitten tämä muuttaa muotoaan koko ajan, että kyllä niitä ohjeitakin saa olla päivittämässä sitten säännöllisesti ja työsuojelu siinä vahvasti mukana. Joo. Anna, mitä kokemuksia teillä on tästä ja miten te olette päässeet niistä lähtökuopista tähän pisteeseen, että voiko vaikka aiemmin näiden teemojen parissa työskennelleiltä taholta saada jotain jeesiä? No, kyllä rohkaisen, kun törmäätte tähän ongelmaan, niin kysymään neuvoa ja apua. Me ollaan Naisten kartanossa saatu valtavasti niin kuin vetoapua esimerkiksi juuri Setalta tässä näissä moninaisuuskysymyksissä. Ja he on myös ihan niin kuin neuvonut, että miten niitä kommentteja kannattaa reagoida tai kannattaako jättää reagoimatta. Eli on saatu ihan konkreettisia ohjeita, että toistakaa sitä ydinviestiä ja pyytäkää jonkun teidän kanssa samaa mieltä oleva niin kuin viestimään sitten samasta asiasta teidän puolesta ja sitten myös, että niitä, niin, jotta nämä niin kuin vääränlaiset viestit tai epäasialliset viestit ei saa turhaa huomiota, niin että ne poistetaan sitten vähintään niin kuin muutaman vuorokauden päästä, kun se on jo fiideissä mennyt vähän alaspäin, että ihan niin kuin case by case sanotaan, niin me ollaan näitä harjoiteltu. Nythän tässä on 2 vuotta harjoiteltu, että nythän meillä on tietenkin jo perehdytysohjelmassa työturvallisuuden kohdalla on niin kuin aiheena niin kuin verkkohäirintä ja verkkoväkivalta ja on ikään kuin sisäiset toimintaohjeet. Tärkeintä tietenkin, että kukaan työntekijä ei jää näiden asioiden kanssa yksin, että voi kysyä ja saada sitä apua ja tukea näihin tilanteisiin.
Tämä on samalla työhyvinvointikysymys, että jos vihapuhetta työntekijöitä kohtaan ilmenee, niin siihen on tärkeää puuttua. Onko teillä jotain vinkkejä tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustyöntekijöiden työssä jaksamiseen? Voi sanoa, että jos tätä siis kommentti sitten koskee henkilökohtaisesti esimerkiksi antirasistiaktivistina ja myöskin rodillistettu ihmisenä Suomessa tai queer-aktivistina, sitten se on erittäin tärkeää, että huomautaa, vaikka tehdään vaikuttajatyö ja myöskin kohtamistyö, se ei tarkoita, että se ei sattuu, vaikka on tehnyt tätä työtä jo 20 vuotta. Se kuitenkin pitäisi purkaa samalla ja myöskin se pitäisi myös palkata ihmisiä, ketkä on samanlaisia taustoja, koska jotta me halutaan vähentää tätä ongelmaa tai edes keskustella tätä ongelmaa, me pitäisi myöskin palkata ihmisiä, ketkä on tätä taustaa, esimerkiksi rodillistettuna naisena tai LGBTQIA-ihmisenä, että sitten on vertaistuki siis organisaation sisällä. Me ehkä meillä kanssa niin tärkeää on miettiä sitä oman henkilökunnan jaksamista ja meilläkin on myöskin harjoittelijoita, meillä on nuoria asiantuntijoita ja ammattilaisia työntekijöitä ja sinänsä ole myöskään väliä, että minkä ikäinen tai missä vaiheessa uraasta on, että kaikkien sitä hyvinvointia täytyy ihan yhtä lailla suojella ja siihen täytyy olla nämä käytännöt mietittynä ja niitä täytyy henkilökunnan kanssa käydä läpi. Ja varmistaa myöskin se, että siellä ei kukaan ole yksin siellä kommenttikentissä. Ja sitten se, mitä mä niin kuin itselleni muistutan ja myöskin meillä niin kuin pidän mielessä, että me puhutaan hirveästi sananvapaudesta ja siitä, että halutaan sallia keskustelua ja myös kriittistä kommentointia. Se on ihan totta, mutta sille voi asettaa rajat ja sille saa asettaa rajat. Ja sananvapaus ei tarkoita sitä, että siellä kommenteissa ja omissa somekanavissa pitää ikään kuin antaa tämän tämmöisen hyvin haitallisen ja häiritsevän ja uhkaavankin kommentoinnin jatkua. Ja meillä on oikeus asettaa ne rajat niihin omiin kanaviimme ja ylläpitää niitä. Ja meillä on myös velvollisuus, niin kuin meillä on meidän niin kuin jäsenistössä, meidän someseuraajissa ja ihan ylipäätään yhteiskunnassa on naisia, jotka on tehneet abortin. Henkilöt, jotka on tehneet abortin, on transihmisiä ja meidän pitää myöskin nämä meidän somekanavat ja meidän tilat turvallisena heille. Että se ei ole vaan niin kuin siitä meidän henkilökunnan niin kuin ikään kuin oikeuksista ja hyvinvoinnista, vaan myös niistä ihmisistä, nuorista, jotka lukee meidän somekommentteja ja niitä postauksia, että minkälaista sisältöä siellä on. Ja se on ihan ok moderoida sitä sieltä pois ja sitten keskustella siitä yhdessä niin myöskin, että ei koe, että joutuu ikään kuin itse yksin välttämättä tekemään niitä päätöksiä, vaan että annetaan niin selkeät ohjeet ja rajat sille kuin mahdollista. Ja sitten aina on harmaatakin aluetta ja niistä sitten keskustellaan ja yhdessä tehdään niitä päätöksiä. Ja sitten ehkä semmoinen yleinen niin kuin avun pyyntö tavallaan kaikille, jotka seuraa tasa-arvotoimijoita somessa tai viesti tuolla niin kuin blogeja tai mitä tahansa, minne ihmiset voi kommentoida, niin silloin jos teillä riittää oma jaksaminen ja kapasiteetti ja te näette tämmöistä öyhötystä, silloin on tosi iso merkitys, koska meilläkin on paljon seuraajia ja tukijoita, jotka oikeasti tulee meidän avuksi ja se auttaa todella paljon, koska meillä on pienet resurssit. Että me pyritään sieltä aina poistamaan semmoiset niin kuin oikeasti häiritsevät tai esimerkiksi väkivaltaiset tai herjaavat tai rasistiset kommentit kyllä, mutta meiltäkin menee välillä ne ohi. Eli ehdottomasti niin kuin se, että meille laitetaan aika viestiä, että hei, että tuolla on tuommoinen, että pitäisikö se ottaa pois tai tullaan ikään kuin auttamaan meitä siinä, että oikeasti me puhutaan nyt ihmisoikeuksista, että nämä ei ole mitään mielipidekysymyksiä, mistä niin kuin väitellään, että onko näillä ihmisillä oikeutta olla olemassa tai että niin kuin ottaa tilaa sellaisena kuin he, että ei se ole sellainen asia, mistä me käydään ikään kuin väittelemään. Niin siinä on silloin iso apu, että on sitä niin kuin yleisön tukea myös. Uskaltaako ihmiset tulla tasa-arvojärjestöihin töihin, kun ne näkee vaikka, että minkälaisen riepottelun kohteena paikoitellen UN Women on vaikka somessa? Kyllä mä uskon ja toivon, että uskaltaa. Me ainakin niin kuin meidän somessa on kuitenkin nähty, että samalla kun on näkynyt tämä niin kuin tasa-arvoa vastustavien voimien ja äänten vahvistuminen ja kasvu, niin myöskin näkyy niin kuin tämän vastavoiman vahvistuminen ja kasvu. Esimerkiksi meidän sosiaalisen median kanavissa on tosi hyvä meno aika usein ja meillä on todella paljon niin kuin tukijoita ja äänekkäitä feministejä ja tasa-arvon puolustajia, jotka on siellä niin kuin nostattamassa sitä meidän viestiä, että kyllä mä niin kuin uskon ja toivon,
että ihmiset tälle alalle vielä uskaltavat hakeutua, mutta totta kai se vaatii myöskin yhteiskunnan tasolla, se vaatii lainsäätäjiltä toimia. Meillä täytyy niin kuin, tavallaan just, että miten me pystytään rajoittamaan tätä netissä tapahtuvaa vihapuhetta ja häirintää, ja millä me pystytään varmistamaan, että se ei oikeasti kavenna demokratiaa, tyttöjen, naisten ja vähemmistöjen osallistumista. Että se vaatii toki niin kuin muutakin, että se vaatii niin kuin yhteiskunnan tasolta ja rakenteelliselta tasolta muutoksia EU-tasolta. Ja pitää niin kun, tässä on tosi monella toimijalla tosi iso rooli, että me rakennetaan sellaista yhteiskuntaa, missä tätä työtä voi vielä tehdä ilman, että joutuu tällaisen maalittamisen kohteeksi. Voi myös olla, että valtaosa ihmisistä ei vaan tiedä, että tasa-arvotyössä on myös tällaisiakin piirteitä, tällainen varjopuoli, ja sen takia mielestäni onkin tärkeää sanoa ääneen, että hei, tällaista on, että meitä häiritään. Ja samalla voi myös ajatella, että mehän tehdään erityisen tärkeää työtä, kun tämä herättää ihmisissä näin valtavasti tunteita, ja että tästä työtä on myös jäljellä ja että sitä jatketaan yhdessä. Mitä te ajattelette, että miten naisjärjestöt voi olla vastavoimaa antigender-liikehdinnälle? Lähdetään vaikka sieltä päin. Ah, kiva. Eli se on erittäin tärkeää, että me tehdään työtä yhdessä ja myöskin laajentaa tätä keskustelua, että ei pelkästään intersektionaalinen keskustelu, mutta dekolonisaatio. Keskustelu, että tätä ei vain siis koske pelkästään naisia, mutta myöskin siis ihmisiä, ketkä kärsivät polarisaatioon ja myöskin siis globalisaatioon ja myöskin entäs ilmastonmuutosta, kuka sitten siellä kärsii eniten. Ja myöskin siis sitä jalkautumistyötä, mitä me tehdään, siis nuorten kanssa on erittäin tärkeää, koska siellä me päästään niin kuin puhu heidän kanssa, millaista on heidän kokemusta tästä. Ja hyvä liitolaiset, me tarvitaan niitä, jos kaikki on hiljaista, millaista muutos voisi tapahtua. Ja kaikki voi olla hyvä liitolainen. Sitä mä uskon vieläkin, sen takia me tehdään tätä tietä edelleen. No hyvin samanlaisia asioita tulee mieleen, että niin kuin jo heti alkuun sanoin, niin tämä tilaisuus itsessään älyttömän tärkeä ikään kuin kollektiivisesti kokea, että asia ja ongelma on yhteinen. Ja sitten myös, niin kuin mä oon ymmärtänyt, että päättäjänaisilla on tämmöisiä verkostoja, joilla he niin kuin tukevat toinen toisiaan, että mun mielestä meillä niin kuin naisjärjestön keskusliiton jäsenillä ja muutenkin kaikilla järjestöillä voisi olla myös semmoinen niin kuin, että niin kuin jaetaan toinen toistemme sisältöjä ja jotenkin osoitetaan niin kuin julkisesti sitä tukea niille, jo, ketkä nyt kulloinkin on ahdingossa vuorotellen varmaan me kaikki, että se on ainakin yksi minusta semmoinen aika helppo keino ja olisi tosi tärkeää ja arvostettavaa, että jos me voitaisiin semmoista tehdä. Metakan pitäminen on mun mielestä, että jotenkin ehkä semmoisetkin, me niin kuin halutaan uskoa, että maailma menee parempaan ja jotenkin semmoiseen hyvään, mutta että onko se niin, ei välttämättä ole, että tässä pitää uskaltaa niin kuin rähistä myös silloin, kun tunnistaa näitä tämmöisiä ilmiöitä. No, hyviä kommentteja tullut. Mä ehkä ajattelen, että nimenomaan se, että me toimitaan yhdessä, me toimitaan strategisesti, päättäväisesti, eikä löydä hanskoja tiski, että eihän tasa-arvo ole ikinä edistynyt itsestään, ja kyllä me kaikki se tiedetään, ja meidän pitää vain jaksaa niin kuin tehdä asioita sen eteen päättäväisesti ja strategisesti, että niille, jotka sitä haluaa vastustaa, niin tiedoksi, että emme ole lopettamassa. Tosi tärkeitä huomioita on tullut esiin, että olette kertonut konkreettisesti, miten antigender-liikehdintä vaikuttaa negatiivisesti ja merkittävästi Suomessa tehtävään tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustyöhön. Kiitos siitä. Ja jotta tähän haasteelliseen kehityskulkuun voitaisiin puuttua, niin asiat pitää juurikin tuoda päivänvaloin ja nimetä ja tunnistaa. Ja sitä me ollaan Naisjärjestöjen keskusliitossa haluttu tällä antigender-liikehdintään liittyvällä kampanjalla ja myös tällä tilaisuudella tuoda esiin, ja sitä työtä jatketaan vielä tapahtuman jälkeenkin. Ja yksi tärkeimpiä keinoja tähän tilanteeseen puuttumiseksi on varoittaa päättäjiä antigender-liikehdinnästä, että kyseessä ei ole mitään yksittäisiä toimia, vaan strategista kansainvälistä työtä tasa-arvokehityksen lamauttamiseksi ja peruuttamiseksi.
Ja seuraavaksi meille tuleekin keskustelemaan korkean tason päättäjiä, joilla on vaikutusvaltaa tilanteeseen. Ja te pääsette kohta haastamaan heitä ja esittämään heille tiukkoja kysymyksiä, mutta nyt yleisesti, millaisia terveisiä te haluatte lähettää poliitikoille ja päättäjille Suomen tasolla ja EU-tasolla? No, mä halusin kysyä sellaista, että me on paljon kuultu ja puhuttu siitä, kuinka hyvin rahoitettu tämä antigender-liikehdintä on ja on ollut sieltä 90-luvulta asti. Ja sitten me tiedetään, että globaalisti tasa-arvoliike on hyvin alirahoitettu ja aliresurssoitu monella tavalla. Että minkälaista keskustelua käydään nyt päättäjien esimerkiksi EU-tasolla, kansallistasolla Suomessa niin kuin siihen, että me tiedetään, että naisjärjestöt ja tasa-arvojärjestöt on hyvin alirahoitettuja. Ja meidän rahoitus usein myöskin on syklistä ja se riippuu siitä, minkälaiset henkilöt on vallassa ja minkälainen prioriteettilista heillä on ja minkälaista agendaa he ajavat. Ja se tekee sen työn suunnittelusta ja pitkäjänteisyydestä todella haastavaa. Ja sitten taas nämä on asioita, mitä ei voida niinku dropata aina 4 vuodeksi, kun vaikka hallitus vaihtuu tai EU-tasolla tapahtuu muutoksia. Että minkälaisia ajatuksia teillä on siitä, miten tätä tasa-arvotyön rahoitusta voitaisiin vahvistaa ja parantaa niin, että se olisi pitkäjänteisempää, se olisi kestävämpää, että se työ voisi olla strategisempaa ja ei tarvitsisi ikään kuin aina vähän niin kuin pelätä sitä, että jos valta vaihtuu, niin 40% rahoituksesta häviää, että, koska se totta kai se vaikuttaa hirvittävän paljon siihen työskentelyyn ja tehokkuuteen. Ja sitten taas me tiedetään, että tämä antigender-liike on kaikkea muuta kuin huonosti rahoitettu ja se nämä rahavirrat sinne vaan kasvaa. Niin olisi tosi mielenkiintoista ja tärkeää kuulla teidän ajatuksia tästä. Millaisia muita terveisiä muut lähettää? No, Suomi on siis voitanut, oliko se 3. vuodella maailman onnellisin maa. Ja yhden siis asia, mikä on siellä, että tasavertaisuus miesten ja naisten välissä. Ja tässä mä haluan, jotta me oikeasti ansaitsee tätä maailman onnellisin maa-titteli, mä haluan siis kysyä sit päättäjät, että onko Suomessa oikeasti tasavertaista. Voisiko me vähän niin pohtia tätä, ja jos se oikeasti on, että miksi sitten meidän työtä ei saada rahoitusta, että miksi me pyrkii siis niin pienellä budjetilla. No joo, aina vaikea jotenkin tiivistää ajatuksia kauhean lyhyesti, mutta ehkä semmoinen huomio, että tietenkin nyt tämä maailmantilanne niin kuin kääntää katseita muualle Eurooppaan ja tosi huolestuttavaa kehitystä niin kuin Unkarissa, Venäjällä, Ukrainan sota ihan kamala ja niin kuin tämä naisten ja tyttöjen tilanne siellä, mutta jotenkin minulla on vähän pelko, että me Suomessa sitten jotenkin unohdetaan se, että Suomikaan ei ole niin kuin valmis näissä tasa-arvoasioissa, että meillä on vähän turhan paljon semmoinen tasa-arvon mallimaa, jotenkin harhautuma täällä, että helposti mennään aina siihen keskusteluun, että no, onhan meillä nyt niin paljon paremmin täällä kuin monessa muussa paikassa, mutta se ei niin kuin poista sitä, että meillä Suomessakin on voimia, jotka ei halua, että naiset voi elää niin kuin oman näköisesti ainutlaatuista oman näköistä elämää ja valita itse ne roolit, joissa haluaa toimia, että jotenkin ehkä se viesti, että tästä niin kuin, naisten tasa-arvosta myös kansallisella tasolla, niin siitä pitää oikeasti pitää huolta ja kansalaisjärjestöjen niin kuin, myöskin niin kuin siitä liikkumatilasta ja siitä, että äänet tulee kuulluksi, niin siitä täytyy pitää huolta. Et kun mä ajattelen, että tämmöinen antigender ja kaikki se on semmoista hivuttavaa toimintaa, että se tapahtuu niin kuin vuosien saatossa, ja sitten me vaan ihmetellään niin kuin uutisissa, että miten on mahdollista, että 12 vuoden jälkeen niin kuin Unkarissa on taas niin kuin samat ihmiset vallassa, mutta että sehän liittyy just semmoiseen niin kuin systemaattiseen pitkäjänteiseen aivopesuun, joka on mahdollista myös Suomessa, jos me ei pidetä niin kuin huolta siitä, että on niitä vastavoimia sille keskustelulle. Ja että me jaksetaan, niin kuin sä sanoit, että on pakko jaksaa. Ja mä ajattelen, että on pakko valita se toivo, koska muuten kyynistyy. No mun terveiset ehkä olisi EU-tasolla sen regulaation kehittäminen, erityisesti niin kuin verkkoväkivaltaa kohtaan. Sitten
mitä mä ajattelen Suomessa, no ehkä EU-sakin semmoista politiikan johdonmukaisuutta liittyen tasa-arvotoimiin, tai eri politiikkalohkot kaikki ajaisi siihen samaan suuntaan, niin se olisi tärkeää. Ja nyt kun ollaan tässä tilanteessa, missä ollaan, missä tämmöinen kova ulkopoliittinen puhe ottaa niin kuin tilaa muulta puheelta, että ei anneta sen tasa-arvon ja ihmisoikeuksien hautautua niiden tavoitteiden alle, eikä viedä niiltä siltä työltä resursseja siinä tilanteessa. Jep. Itse voisin vielä peräänkuuluttaa parempaa läpinäkyvyyttä, että mistä tarkalleen nämä antigender-verkostot saa rahoituksensa ja onko mukana myös EU-rahoitusta ja jos on, niin millä perusteella sitä on myönnetty. Tässä kuultiin nyt painavia terveisiä päättäjille. Iso kiitos teille, kun te osallistuitte tähän paneelikeskusteluun ja jaoitte teidän asiantuntemusta meidän kanssa. Nyt me voitaisiin siirtyä pienelle paussille ja minglaamaan ennen kuin ohjelma jatkuu. Kiitos. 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 Pidetään tässä tosissaan 10 minuutin tauko. Meillä on muutamia kysymyksiä tuolla chatissäkin, niin otetaan niitä päivän päätteeksi. Ja mä tiedän, että Anna ja Emma tulee vielä lavalle esittämään kysymyksiä, eikö niin? Kiitos. Mahtava huomata, että täällä on iloista keskustelua ja keskustelu vain jatkuisi, mutta meillä on vielä viimeinen puolituntinen tässä ohjelmassa. Ja mieletön ohjelma on ollut jo tähän saakka. Kiitos ennen kaikkea meidän jäsenjärjestöjen edustajat rohkeista puheenvuoroista ja käytännön esimerkkeistä. Ja oikeastaan kaikista puheenvuoroista tähän saakka on ollut kyllä hyvin valaiseva iltapäivä. Meillä on seuraavaksi vuorossa korkean tason päättäjien keskustelu. Valitettavasti heti alkuun joudun toteamaan, että ministeri Blomqvist on estynyt osallistumasta tänään, mutta onneksi meillä on täällä keskustelemassa tänään Euroopan parlamentin jäsen Sirpa Pietikäinen, joka on myös jäsenjärjestömme Marttaliiton puheenjohtaja ja jäsenenä naisten oikeuksien ja sukupuolten tasa-arvon valiokunnassa. Ja sukupuolten tasa-arvon eteen jo pitkään työskennellyt Euroopan parlamentin varapuheenjohtaja Heidi Hautala. Lämpimästi tervetuloa. Ja ehdottomasti aplodit tähän väliin, kuten myös aplodit meidän keskusteluun osallistuvalle Naisjärjestöjen keskusliiton puheenjohtajalle Saara-Sofia Sirénille, joka johdattelee ja johdattaa tänään tätä keskustelua tarkemmin, mutta Emmalla ja Annalla oli vielä kysyttävää tähän alkuun. Meillä oli näitä jäsenjärjestöjen vähän haasteita ja haastavia kysymyksiä korkean tason päättäjille. Voitte tulla rohkeasti tänne lavallekin, niin nähdään tuonne striimiin saakka. Niin otetaan ne tähän alkuun ja sen jälkeen minäkin poistun ja hiljenen ja annan Saara-Sofialle mahdollisuuden. Olkaa hyvät. Onko tämä päällä? On. Hyvä. Mä otan täältä luun tilaa. No niin, me Emman kanssa vähän etukäteen mietittiin, että mitä me nyt kysytään, kun meillä on kerrankin tilaisuus kysyä. Ja me päädyttiin tähän somejättien valtaan, koska meillä on molemmilla kokemusta siitä, että me ollaan järjestöinä ja viestinnässä valtavan syvässä riippuvuussuhteessa näiden somejättien kanssa samaan aikaan, niin kuin tuossa jo paneelissa lyhyesti kuvasin, niin niiden toimintalogiikka on sen kaltainen, että tämmöinen niin kuin tasa-arvotyö voidaan nähdä, tai jotkut algoritmit vai mitkä siellä toimii, en ymmärrä sitä teknologiaa, mutta se voidaan niin kuin nähdä epäilyttävänä sisältönä ja niin kuin kuvasin, niin tämän kaltaisia tilaisuuksia kun järjestää, niin voi yhtäkkiä törmätä siihen, että niitä ei sitten saakaan markkinoida. Ja sitten eikö teillä ollut Emma myös niin kuin ihan semmoista, että tahallisesti oli niin kuin häiritty teidän sivuja ja informoitu niitä teidän postauksia niin kuin vääränlaisiksi, jolloin ne painuu ikään kuin alas ja teidän tilejä blokataan. Joo, eli meillä on ollut tosiaan sitä, että
että meidän sisällöt ei niin kuin yhtäkkiä sitten näykkää ja meidän käyttäjätunnusta ei löydy. Ja yksi syy tälle voi olla esimerkiksi se, että jos siellä käydään massoittain raportoimassa, että sisältö on asiatonta, niin silloin se algoritmi reagoi siihen niin, että se lähteekin painamaan sitä. Ja esimerkiksi meille totta kai, niin kuin kaikille meille muillekin, niin se some on hirvittävän tärkeä viestinnän väline. Me saadaan se meidän viestiä ulospäin, mutta meille se on esimerkiksi myös todella tärkeä varainhankinnan väline. Meillä on tapahtunut nämä tämmöiset sisältöjen näkyvyyden rajoittamiset, niin ensimmäisen kerran me havaittiin se viime vuonna marraskuussa päivä ennen meidän naisiin kohdistuvan väkivallan vastaista oranssit päivät -kampanjaa. Eli yhtäkkiä huomattiin, että ja saatiin viestejä seuraajilta, että hei, teitä ei niin kuin löydy hausta ja teitä ei voi tägätä ja sisällöt ei näy, niin voitte kuvitella, minkälainen reaktio siitä sitten seurasi, kun meillä on alkamassa vuoden suurin kampanja seuraavana päivänä. Ja nyt se tapahtui uudestaan naisten päivän aikaan. Eli nämä ajoitukset myöskin ikään kuin vähän viittaisi siihen, että ei nyt ehkä ole ihan sattumaa. Ja nyt tämä naisten päivän aikaan tapahtunut sitten, niin siinä meillä oli myös Ukrainan hätäapukeräys käynnissä. Ja yhtäkkiä ne meidän sisällöt ei vaan, ja me ei voida niin kuin itse tehdä sille juuri mitään, koska me ei ole saatu mitään varoituksia, meidän sisältö ei riko mitään yhteisösääntöjä. Niin siinä on tosi myöskin voimaton olo, että miten, ja sitten toisaalta kun katsoo sitä vihapuheen määrää, mikä siellä kukoistaa näillä alustoilla, ja sitä ei sieltä kukaan piilota eikä moderoi pois, niin kyllähän se vähän niin kuin nostaa kysymysmerkkejä just, että mistä tämä johtuu, mitä sille voi tehdä, ja mikä on näiden somealustojen vastuu siinä, että ne myöskin on läpinäkyviä siinä, että millä perusteella tätä tehdään, ja niin kuin miten siihen voi ikään kuin toimijat sitten reagoida. Tämä on siis meidän kysymys, että onko EU-tasolla tunnistettu tämä ongelma, ja onko tähän tarkoitus puuttua? Sovittiin tuossa Heidin kanssa, mä aloitan. Mä nimittäin kirjoitin tästä asiasta kollegamme Meppien kanssa. Heidi oli myös tässä kirjeessä mukana, niin komission puheenjohtajalle. Siitä on nyt kohta parisen vuotta aikaa, että tähän pitää puuttua. Ja nyt meillä on itse asiassa niin kuin semmoisen 4 lainsäädännön paketti, jota me yritetään käyttää tähän. Yksi on tietysti tämä digipaketti, joka on tällä hetkellä, joka ylipäänsä säätelisi alustojen vastuuta, koska nythän niin kuin virallisesti usein sanotaan, että eihän se ole niin kuin meidän vastuulla, että se on sen, joka postaa tai on ilkeä tai muuta. Että me nyt vaan ollaan niin kuin alusta, että tietäkään voi syyttää siitä, jos joku ajaa kolarin. Ja nyt tämä alustojen vastuu on niin kuin tulossa sinne tämän paketin myötä. Sitten toinen tärkeä asia on se direktiiviesitys, tuli nyt just itse asiassa komissiolta vihdoin viimein, on tämä Istanbulin sopimuksen mukainen naisiin kohdistuvan väkivallan kielto. Ja siellä sisällä parlamentti jumppaa myös tämän somealustat ja vihapuheen, by the way myös, se ei ole siellä niin riittävän selvästi, niin rakenteellisen väkivallan. Ja sitten se kolmas on komission lupasta, se tulisi vielä tänä vuonna, niin direktiivi tästä vihapuheesta, nyt kun komissiolla on tavallaan mandaattia puuttuu niin kuin vihapuheeseen, niin se tuo sen toimintavaltuuden. Eli tämmöinen niin kuin ketju siellä on, ja siihen on sitten kansalaisjärjestöille jonkin verran rahoitustakin, mutta tästä puhuisin mielelläni paljon ja pitkään enemmän, mutta en puhu, mutta se pointti on, että me ei niin kuin nähdä eikä tajuta edes sitä rakenteellista väkivaltaa siellä. Siellä on ihan suorat huorittelut ja väkivaltauhkaukset, kaikki tiedätte sen ihan törkyosaston, mutta onhan siellä myös se softapuoli, johon pitäisi puuttua. Eli nuori tyttö on aina liian kaunis tai liian ruma tai liian etninen tai liian lieva tai liian laiha tai sen mielipiteet on kummallisia, jos ei se edusta tiedä tätä Instagram-ideaalia, eli toteuta tämmöistä paternalistista niin kuin naisille annettua kuvaa, niin kyllähän se muokkaa niin kuin tyttöjen osallisuutta ja nuoret. Ja miettikää, ei ole kauhean kiva olla naispoliitikko, mutta varsinkaan nuori naispoliitikko, varsinkaan vasemmistolainen nuori naispoliitikko, ja lisätään se vielä etninen tausta, niin jo on mukavaa, tai sitten joku trans tai muu tällainen juttu. Ja silloin se usein ei ilmenekään niin, että sanotaan jotenkin tämmöistä suoraa tosi härskiä, vaikka sitäkin tulee, vaan se on vaan se törryn määrä, että siinä jossa mieskollegalle jostakin talousmielipiteestä, että oletpas nyt bimbo, niin tulee 10, niin sille naiselle tulee 1500. Ja sitten jos siihen puuttuu, niin se on, että eikö nyt enää naisia saa arvostella, sananvapautta rajoitetaan. Ja silloin niin kuin tämä määrä on myös, se on harassment.
Se on trollaamista ja siihen pitäisi kyetä puuttumaan, eikä vaan siihen, että voidaan identifioida tämmöinen vihapuhe, niin kuin vihan yllyttäminen niin kuin ihan puhtaasti seks- tai gender-perustein. Ja kannustan myös se vähän edelliseen keskusteluun, niin meidän kaikkien pitäisi ilmoittaa, mä oonkin ottanut tehtäväksi niin kuin mä oon, niin sinne alustan pitäjälle, niin myös vaikka ei koske tippaakaan mua, ainahan mä niin kuin omista ilmoitan. Mutta kohdistui sitten Heidiin tai Lee Andersoniin tai johonkin naiseen vuot, jota mä koskaan kuullutkaan, niin jos siellä on törkyä, niin mä ilmoitan siitä sinne ylläpitäjälle, että tämä on sopimaton ja tämä on vihapuhetta. Se on vaan päällä. Se on päällä, niin onkin. No tuohon ei ole hirveän paljon lisättävää, mutta ehkä tässä on tämä disinformaatioelementti, josta nyt niin kuin itse olen ehkä enemmän seurannut sitä, että millä tavalla esimerkiksi tämä epäsopiva ulkomainen vaikuttaminen on ottanut myös tämän niin kuin anti-gender-liikkeen hahmon. Ja siinä niin tietenkin niin voisi ajatella yhtä semmoista keinoa, kun EUlla on tällainen, EUn ulkosuhdehallinnossa on tällainen, Tämä menee kyllä aika kauas niin kuin tavallaan nyt niistä erittäin opettavaisista ja hyödyllisistä käytännön kokemuksista, mitä te kerroitte, mutta siis tässä on myös sit jollain tasolla tulee se, että Venäjän trollit ja muut niin kuin yrittää ikään kuin muuttaa vaikka ihan jotain kansallista keskustelua. Siitä on esimerkkejä vaikka niin kuin Armeniasta ja monista maista, jossa Venäjän vaikutusvalta on suuri ja jossa se haluaa sitä kasvattaa. Ja silloin tavallaan se, että ne niin kuin vahditaan sitä disinformaatiota ja mistä sitä tulee ja kuka sitä tuottaa, mihin se liittyy, niin se on sitten ehkä semmoinen yksi asia, joka tähän voisi lisätä. Mutta tosiaan siis oli hirveän hyödyllistä kuulla näitä, mitä te ja niin kuin teidän yhteistyökumppanit ja asiakkaat ja joutuu kokemaan, että se on lähellä nyt sitä niin kuin todellista arkea. Ja sitten meillä oli vielä, kun te olette siinä lavalla, niin toisena kysymyksenä tämä, minkä mä tuossa aikaisemmin sanoinkin jo tästä rahoituksesta, että minkälaista se keskustelu on niin kuin tasa-arvotyön rahoittamisen ja rahoituksen jatkuvuuden suhteen ja varsinkin niin kuin ottaen huomioon, kuinka vahvasti tämä niin kuin kasvaa ja vahvistuu tämä anti-gender-liike ja tasa-arvoa vastustava liikehdintä ja kuinka paljon sitä takapakkia Euroopassakin monessa maassa otetaan ja nyt tietysti niin kuin Ukrainan tilanne, sen vaikutukset, niin minkälaista keskustelua päättää tasolla tästä niin kuin tasa-arvotoimijoiden ja ihmisoikeustoimijoiden rahoituksesta ja sen turvaamisesta käydään? Joo. Niin, siis Euroopan parlamentti on tietysti yksi semmoinen niin kuin vaikuttamiskohde. Mutta tässä on niin kummallinen paradoksi, että mun teet tämä selvitys, jonka laati Elena Zaharenko, niin osoitti, että tällä vaalikaudella niin kuin tämä, niin kuin sanotaan, anti-gender-liikettä ja sen arvoja tukevien meppien määrä olisi niin kuin tuplaantunut 5% 30%, mutta siis jostain syystä niin kuitenkin niin kuin parlamentti on paljon resilientimpi tällä hetkellä tälle. Ja se johtuu osittain näistä verkostoista, mitä siellä on. Tämä MEPs for SRR. Me ei enää muuten hirveästi puhuta se SRHR, se on nykyään SRR, Sexual and Reproductive Rights. Niin, tai, mutta siis en sano, etteikö sitä muutakin voisi käyttää. Ja sitten on semmoinen liike, kun joka on niin kuin puoluerajat ylittävä myös, kun All of Us. Ja aina kun jotain tämmöistä niin kuin tapahtuu, jotain on tulossa, niin nämä verkostot aktivoituu ja ne saa sitten sen viestin vähän niin kuin kulovalkean tavoin levitettyä parlamentin niin kuin laidasta toiseen. Ja sitten ihmiset osaa niin kuin äänestyksissä katsoa, mitä äänestävät. Et niin kuin tavallaan nämä parlamentin kannanotot näistä asioista on ollut mun mielestä niin kuin ikään kuin turvallisimmilla vesillä tällä kaudella, mikä on paradoksi. Mutta se täytyy johtua tästä niin kuin tietoisuuden kasvusta ja se tavallaan sen niin kuin semmoisen vastavoimien ryhdistäytymisestä. Että sen mä vaan halusin sanoa. Heikki, vielä sana tästä Ukrainasta. Niin nythän tässä on ollut sitten tämmöisiä tapauksia, että kun Ukrainasta pakenee naisia ja tyttöjä ja sitten on tiedossa, että siellä on käytetty seksuaalista väkivaltaa niin kuin sodan välineenä, niin kuin mikä on varmasti, olen päätynyt siihen käsitykseen, että se on aivan yleinen niin kuin sota-ase. Ja sitten kun heitä tulee Puolaan, joka on se suurin pakolaisten vastaanottajamaa, niin sitten tavallaan naisilla ei olekaan niin kuin mahdollisuutta saada aborttia, koska Puolassa on äärimmäisen rajoittava aborttilaki, kuten tiedämme. Ja nyt sitten siellä on yksi tämmöinen
Justiina-niminen nainen on, nuori nainen, joka on antanut vissiin tämmöiselle pakolaiselle aborttipillerin, niin hän on joutunut sitten niinku rikossyytteen kohteeksi. Ja me yritämme nyt sitten tavallaan kampanjoida, että me saataisiin tavallaan tämä jotenkin peruutettu. Että se on niin, niin absurdi tilanne. Ja muutenkin ollaan, mä oon ollut mukana nyt ihan hiljattain tämmöisessä kysymyksessä komissiolle, jossa kysytään, että miten komissio aikoo niinku taata sen, että tässä humanitaarisen avun yhteydessä niin toteutetaan nämä SRR-oikeudet täysmääräisesti, koska on ihan selvä, että vaikka esimerkiksi valtiossa itsessään olisi rajoittavia lakeja, ennen ehkä tuli mieleen niin kuin enemmän Afrikan maat, mutta nyt tavallaan Puola on vähän sama, niin sitten kansainvälisen humanitaarisen oikeuden mukaan niin ikään kuin kaikki tarvittavat terveyspalvelut pitää taata näille niin kuin raiskauksien uhreille, tai siis yleensä niin kuin tavallaan väkivallan uhreille, siviiliuhreille. Ja tämä on iso kiistakysymys. Tämähän ei ole punainen ristikään oikein uskaltanut ottaa ainakaan viime vuosina tähän hirveästi kantaa, koska se on niin arkaluontoinen, koska siinä tulee tämä suhtautuminen niin kuin kyseisen maan niin kuin kansalliseen lainsäädäntöön. Ja sitten jos siitä poiketaan, niin vaikka se olisi kansainvälisen oikeuden mukaista, niin siitä aiheutuu niin kuin jännite. Tämä on kysymys, josta kannattaa varmaan keskustella niin kuin myös sitten Punaisen Ristin ja näiden humanitaaristen järjestöjen kanssa. Tuohon rahoituspuoleen, niin nythän EU:lla on uusi budjetti ja se on seuraavalle 5 vuodelle. Ja siellä merkittävästi tämmöisen oikeusvaltio-kansalaisyhteiskuntarahoitusikkanaa kasvatettiin. Muistaakseni 5 vuodelle yhteensä 600 miljoonaa. Ja eka kerta, mä satun tietää sen hyvin, kun mä olisin neuvottelijana sen FEMin puolesta raportoijana, niin eka kertaa sinne tuli korvamerkittynä DAFNE-nimiseen rahastoon, eli naisiin kohdistuvan väkivallan ehkäisemiseen. Ja silloin musta tämä rakenteellinen väkivalta ja tiedotus, niin se ei ole vaan, että uhrien tuki, vaan laajempi. Niin siellä on semmoinen hiukan auki 100 miljoonaa, eli melkein kolmannes siitä budjetista. Niin näyttää alkuun 100 miljoonaa, ja kun se on 600 miljoonaa, niin jatkossa se on, oliko se nyt 150 miljoonaa. Niin tämä on sellainen, että tästä kannattaisi järjestöjä hakea sitä rahoitusta muuhun. Sitten sen verran menen tuohon edelliseen keskusteluun, kun innostuin ja menin vähän laukalle, niin te kysyitte sitä, että mitä voi tehdä siinä suhteessa, esimerkiksi kun teidän sivuja ajettu alas. Tämä on hirmu hankalaa, mutta onhan meillä niin kuin Suomessa kyberturvallisuuskeskus. Niin eikö se nyt voisi tehdä NJKL tai jonkun kanssa yhteistyötä ja siellä olla joku vapaaehtoisten jengi, joka siinä oikeasti sitä auttaisi, kun se on aika teknistä jumppaa ruveta niin kuin sit kattoon, että kuka siellä on ollut taustalla ja mikä ja miten ne nostetaan sieltä ylös tai jotakin tällaista. Sen verran pakko jatkaa tuohon Heidiin, että tämä on mun mielestä se suurin sota, mitä me käydään. SRR, joo, tai SHR, sille ei ole väliä. Mutta naiset ovat ihmisiä. Siksi naisille kuuluu ihmisoikeudet ja naisten oikeudet, mukaan lukien Istanbul ja Peking, ovat ihmisoikeuksia. Ja ihmisoikeudet ovat osa oikeusvaltioperiaatetta, joka on nyt ihan vielä budjettiin sidottuna, että EU puolustaa sitä. Niin mä aina hoen niin kuin tätä päättelyketjua, että tämä ei ole niin kuin mikään arvovarainen, Puolassa saadaan tykätä, mitä tykätään asiasta, vaan tämä on, ja tästä on Venetsian komitean esimerkiksi ihan kyllä niin kuin tulkintoja, että sitä kannattaa niin kuin mun mielestä naisliikkeen laajastikin jumpata. Että tämä ei ole mikään mielipidekysymys, eikä se ole mikään subsidiariteetti, toissijaisuusperiaatekysymys. Tämä on yleistä kansainvälistä lainsäädäntöä ja tulkintaa, ja naiset ovat ihmisiä. Ja siksi ne oikeudet myös naisille kuuluu. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos kovasti Emmalle ja Annalle ja mukava päästä keskustelemaan kovasti arvostamieni europarlamentaarikkojen Heidi Hautala ja Sirpa Pietikäinen kanssa. Ja jatketaan tästä tämän keskustelun pohjalta. Nythän me ollaan kuultu tähän alkuun vähän niin kuin tätä tieteellistä, teoreettista viitekehystä ja sitten meidän järjestöjen kokemuksia. Ja nyt painotetaan erityisesti tätä EU-näkökulmaa, eurooppalaista viitekehystä tähän anti-gender-liikehdintään.
Ja aloitetaan ihan siitä. Me tunnistettiin Naisjärjestöjen keskusliitossa, että tämän tyyppiselle kampanjalle ja tälle tilaisuudelle on tarve, jotta sanoitetaan ja tehdään tunnetuksi tätä ilmiötä. Niin mikä teidän kokemuksenne on, miten hyvin tämä antigender-liikehdintä tunnetaan europarlamentissa? Voidaan aloittaa vaikka, näkyykö se FEM-valiokunnan toiminnassa, jos Sirpa aloittaa. Näkyy ja meillä on ollut siitä kuuleminen. Mä antaisin nyt Heidi aloittaa, kun sä oot ollut niin aktiivinen alun perin tässä asiassa. Me ei saada oikein tappelua näistä asioista keskenään aikaiseksi. Ja kun olit tosiaan tätä selvitystä teettämässä ja mäkin olin siinä porukassa mukana, kun se julkistettiin ja tämmöistä. Jos sä haluat aloittaa. No. Heidi, ole hyvä. Siis tunnetaanhan se hirveän hyvin, mutta siis tosiaan Sirpa voi puhua siitä naisten oikeuksien ja tasa-arvoasioiden valiokunnan näkökulmasta. Mä voin puhua siitä, että mä oon ollut varajäsenenä tässä väliaikaisessa disinformaatio, niin kuin sopimatonta ulkomaista vaikuttamista pohtivassa valiokunnassa, jossa niin kuin käsiteltiin yhtenä teemana tätä anti-gender-liikettä. Ja se on se raporttihan muuten hyväksyttiin maaliskuussa muistaakseni, että se kannattaa katsoa, että miten se tuli. Se on valtavan pitkä ja monipolvinen ja monipuolinen, mutta siellä oli yksi asiantuntijakuuleminen. Ja niin siinähän tapahtui siis sellainen juttu, nyt mä muistankin, että tämä Neil Dutta, joka on kirjoittanut sen Restoring the Natural Order -julkaisun muutamia vuosia sitten, niin hän oli siellä puhumassa, ja tuliko siitä joku protesti tältä Ordo Juris -järjestöltä, joka on puolalainen tämmöinen katolinen niin kuin hyvin niin kuin äärikonservatiivinen järjestö, jossa niin kuin arvosteltiin tämän Neil Duttan asiantuntemusta. Että semmoinen, että se niinku tavallaan koettiin jotenkin tavallaan, tai siellä suunnalla, jotka mielellään kirjelmöivät näistä asioista Euroopan parlamentin jäsenille, niin siellä koettiin niinku tavallaan, että tässä nyt ei oikein ollut asiantuntijasta kyse, vaikka hän on todella ehkä niinku ihan, mä sanon, että yksi niinku muuta kolmesta parhaiten näihin asioihin perehtyneistä henkilöistä, joka on paljon tekemisissä esimerkiksi Väestöliiton ja tuon eduskunnan, mikä se on nykyään nimeltään, mutta se ei ole enää väestö ja kehitys. Se on itse asiassa, eikö se ole niin kuin eduskunnan seksuaalioikeuksia käsittelevä ryhmä? Seksuaalioikeudet ja kehitys. Joo, että tämmöisiä episodeja tulee sitten aina välillä. Ja kun mä katson FEMin puolesta sitä, niin kyllähän sitä keskustelua käydään, ja siellä muun muassa aika paljon käydään tätä, erotetaan kaivaa tätä taustarahoitusta. Noin 60% tulee EU:n alueelta. Ja voidaan kysyä, että minkälaisista lähteistä 40% tulee sitten ympäri maailmaa, pääosin Venäjältä ja Yhdysvalloista. Ja se olisi tärkeää saada siitä rahan NNPstä kiinni. Mutta sen lisäksi niin ylipäänsä poliittisissa ryhmissä, niin mä sanoisin, että kyllä niin puolet jengistä ymmärtää ja tietää tämän. Ja ehkä meistäkin EPP:ssä noin puolet. Sitten se ongelma toisten kanssa on siinä, että sitä ei nähdä ideologisena kysymyksenä, paitsi toisinpäin. Mm. Eli se on juuri tässä, mistä Juliankin puhui, että se nähdään niin päin, että kun sanotaan gender tai sanotaan gender-oikeukset tai lisääntymisterveysoikeudet, niin se on ideologia. Ja sitten meillä on tavallaan niin kuin tämmöinen normaali tila, joka on nyt voimassa oleva tila. Ja nyt ihan ei sanota, että luonnonjärjestys on voimassa, mutta asiat ovat ikään kuin normaalisti ja hyvin, ja on poikkeustapauksia, jos jotakin syrjitään tai varastahan ihmistä tai tekee murhiakin, se on niin tavallaan yritetään sivuuttaa. Ja nähdään, että tämä gender on ideologia, joka haluaa vääntää niin kuin väkisin heterotkin suurin piirtein kyseenalaistamaan niin kuin tätä seksuaalipreferenssejä ja niin edelleen, ja että sitten se on muoti-ilmiö ja liitetään se vasemmistoon ja vihreisiin, jolloin se tekee esimerkiksi mulle huomattavasti hankalammaksi jumpa tästä omassa poliittiryhmässä, koska se ensimmäinen lyöntiase on, että miksi sä ajat vassareiden agendaa täällä meillä. Ei se nyt ihan ehkä näin mene. Ja silloin tämä pitää ensimmäisenä rikkoa, ja se, mitä siellä sitä käytetään aika paljon, ne meistä, jotka ajattelee toisella tapaa, niin on sen läpinäkyväksi tekeminen. Ja yksi sellaisia parhaimpia meidän viimeaikaisia kampanjoita oli se, että
me ei tosissaan, mutta noin herjänä esitettiin, että kaikille sukukypsille pojille pistetään tietysti kollekissoille, sitä tekee nämä kissankasvattajat, mulla on ollut kissoja, niin pistetään implantti. Se estää testosteronin erityksen. Eikä tule sukukypsäksi, eikä tule tämmöisiä mitään aborttiongelmia, eikä mitään muuta kuin sitten, kun on kunnialla naimisissa, niin nyppästään kirkonluvalla implanttiveke. Tai me voidaan jotakin muita, mistä niin kuin ne ei ole edes hauskoja juttuja, koska ihmiset kauheasti, että tämä on niin kuin ihan kamalaa ja sehän väkivaltaa. Ja se on, niin kuin, miksi sä voit niin kuin edes puhua vitsinäkään tuommoista sopimatonta väkivaltaista mekanismia miehiä kohtaan. Tai pakotetaan esimerkiksi miessotilaat hoitamaan jälkeläisensä, jos on raiskaustapauksessa, niin jaetaan sinne vaan jossakin suhteessa lapset hoidettavaksi. Tai niin kuin tämmöistä, niin jotenkin, että se tajutaan, että itse asiassa tämä antigenderi on mielipidekysymys. Se on rakenteellista väkivaltaa muita kuin valkoisia keski-ikäisiä miehiä kohtaan. Ja silloin tämä pontti ehkä niin kuin sitten avaa sitä anti-gender-liikettä myöskin, että siinä on oikeasti agenda, joka on hirveän usein yhteydessä kaikkeen muuhun äärioikeistoon, mistä on puhuttu, mutta valitettavan usein myöskin paitsi uskontoon, niin totalitarismiin ja ihan suoraan äärioikeistoon ja fasistisiin liikkeisiin ja sieltä saadaan ja ilmastoskepsismiin ja rokotevastaisuuteen ja sieltä saadaan aika paljon kaikkea muutakin kivaa kaupan päälliseksi. Tämä on ihan totta, tämä ideologia-argumentti, että tämä tasa-arvotyö ja naisten oikeuksien työ leimataan ikään kuin tällaiseksi ideologiaksi, ja silloin sitä käytetään meitä vastaan. Toinen yleinen argumentti on ikään kuin tämä, että nyt on isompia ja tärkeimpiä asioita. Ja esimerkiksi tähän rahoitukseen ja ajankohtaiseen tilanteeseen liittyen, niin yksi tärkeä tehtävä meille kaikille on viestiä siitä, että näissä on ihan suora linkitys myös näihin turvallisuus- ja vakaus- ja demokratiakysymyksiin, että tasa-arvo ei ole mikään asia, mikä voi odottaa parempia aikoja, että sitten kun on jotain ylimääräistä jossain, niin sitten panostetaan näihin, vaan se rakentaa nimenomaan sitä turvallisempaa tulevaisuutta. Niin kuin tässä on kuultu, niin tällä antigender-porukalla, joka on moninainen ja ristiriitainen, niin on myös moninaisia keinoja. Ja tässä meidän upeat järjestöjen edustajat kertoo omia kokemuksiaan siitä, millä tavalla esimerkiksi pyritään vaientamaan tämän viestin esiin tuomista. Minkälaisia keinoja EU-tasolla mietitään tähän sääntelyyn? Nyt mainittiin jo esimerkiksi nämä isot alustat, ja se on ollut iso EU-tason poliittinen kysymys, että millä tavalla näitä alustajättejä saataisiin paremmin tähän työhön mukaan. Toinen esimerkki, mikä ei ole vielä tänään noussut, liittyy tällaisiin perusteettomiin oikeuskeisseihin. Eli sitähän käytetään myös pelottelu- ja vaientamistarkoituksessa, että nostetaan oikeuskeissejä. Itse asiassa paneelissa rikosilmoitukset oli kokemuksena siitä, ja tarkoituskaan ei ole sinällään niin kuin hakea oikeutta, vaan nimenomaan vaientaa. Puhutaan tällaisesta SLAP-lainsäädännöstä. Olisiko vaikka Heidi avannut pikkasen näitä EU-tason keinoja? Joo, tämä on tullut viime aikoina tosi paljon, tämä SLAP, eli Strategic Litigation Against Public Interest, tai jotain sinne päin. Public participation. Ja nyt mä huomasin, että se tulee niin kuin monissa yhteyksissä. Se on nyt tullut sit tuolla niin kuin Britanniassa, kun on kirjoitettu kriittisiä kirjoja ja kirjoituksia venäläisistä oligarkeista ja niiden rahoista, niin nehän on siis joukolla niin kuin käynnissä näiden toimittajien kimppuun. Tämä hyvin paljon itse asiassa liittyy niin kuin toimittajiin, mutta ei pelkästään. Ja komissio on luvannut antaa tästä lainsäädäntöä, ja sen parlamentti hyväksyi marraskuussa semmoisen mietinnön, jossa oli laatijana muun muassa meidän nykyinen puhemies Roberta Metsola. Toisena raportöörinä, ja se on otettu parlamentissa hyvin vakavasti, että sille pitää jotain sille asialle pystyä tekemään. Et se on yksi semmoinen keino, millä tietysti voidaan tämmöisessä niin kuin julkisessa keskustelussa ja julkisessa mielipiteessä niin vaikuttaa, mutta se, mä en tiedä kuinka paljon sitä on niin kuin missä muodoissa niin kuin käytössä eri jäsenvaltioissa, mutta tässä tulee varmaan tämmöinen niin kuin EU-oikeudellinen instrumentti.
Anna-Kaisa Itkosen mukaan tällaiset tapaukset on ollut nousussa, ja sen takia tämä tietämys on jo itsessään tosi arvokasta, että tunnistetaan paremmin myös jäsenmaissa, mutta että komissiolla on ilmeisesti suunnitelmissa myös lakipaketti tähän liittyen. Puhutaan hetki vielä median roolista. Nyt meillä on ollut paljon puhetta tästä sosiaalisesta mediasta, mutta tämmöinen niin kuin perinteinen mediakeskustelu. Nämä naisten oikeus- ja tasa-arvokysymykset on sellaisia, jotka herättää paljon yleensä tunteita. Ja sitten media monesti tykkää järjestää tällaisia niin kuin keskusteluja, jos onkin tällainen niin kuin false balance-asetelma. Eli asetetaan vierekkäin ikään kuin samanarvoisina asiantuntijoina, joissa toinen edustaa ihan oikeita faktoja ja toinen on sitten mielipiteet tanassa siellä argumentoimassa. Mitä Sirpa näki sitten tälle voitaisiin tehdä tai tunnistatko tällaisen asetelman mediasta? No meillä on paljon fiksuja naistoimittajia, niin toivottavasti heistä nyt jokunen tätäkin seuraa tai katsoo sitten myöhemmin, ja IKL:kin voi tätä viestiä viedä eteenpäin, että kyllähän se tietoisuus pitäisi saada niin kuin siellä mediassa, ja sitten jos näitä isossa mediassa näitä fiboja sattuu, niin kyllä mun mielestä niin kuin naisjärjestöjen ja ylipäänsä järjestöjen pitäisi olla siitä ja meidän itse kunkin yhteydessä. Ja siellä on niin kuin monellakin tapaa tämä false balance on ihan tuttu ilmastonmuutoksesta, että niin kauan kuin joku höpsö löytyy, joka sitä voi epäillä, niin vaikka 99% sanoo toisin, niin sitten siellä on yksi, joka on sitä mieltä, että tämä on vakava ongelma, ja toinen samanarvoisena sanoo, että ei me nyt vielä tieteistä oikein niin kuin tiedetä, onko se edes olemassakaan. Ja se on saatu niin kuin siivottua, ja sama pitäisi olla niin kuin täällä gender ja naisten oikeuskeskustelussa. Ja se toinen siivottava näkökulma siellä olisi, ja tämä on ikään kuin semmoinen, voi olla tämä nyt vähän liioittele, mutta semmoinen niin kuin piiloagenda mun mielestä, jota kukaan ei ehkä tahallaan tee, mutta se ylevöittää anti-gender-liikkeen tiettyjä piirteitä. Ajatelkaa nyt Päivi Räsänen Rassu, Jumalaa uskoo ja oikeuteen joutuu. Eli siinä on niin kuin ylevöittävät uskonnolliset taustat tai ylevöittävä lapsen oikeudet. Ei ole kyllä kauheasti naisten eikä lapsen oikeudista tietyllä taholla mitään murhetta muulla on. Mutta silloin, kun tulee seksuaali- ja lisääntymisterveysoikeudet tai perustellaan pidättäytymistä tai ehkäisyn kieltoa tai abortin kieltoa, niin sitten elämä on pyhä, mutta sitten se. Ja jokainen ymmärtää tosiaan, että jos miesten seksuaalisuutta rajoitettaisiin väkisin, niin sehän näyttäisi ihan mahdottomana, mutta se kuuluu ikään kuin ylevään tällaiseen kuvaan, että naisen seksuaalisuutta, joka koetaan jotenkin vieläkin alitajusti pahana, niin kun sitä rajoitetaan, niin se on ihan jees ja siveellistä ja tekee tytöllekin hyvää. Niin kun siinä on semmoinen niin kun piiloagenda, ja silloin se toinen puoli on aina usein radikaali, perversi, vasemmistolainen. Feministi nyt kuuluu muutenkin ihan samaan kategoriaan, tämmöisiä vähän epäilyttäviä jengejä. Ja silloin se niin kuin veivaa sitä keskustelua. Ja miettikää, jos siellä olisikin niin kuin toisinpäin se asetelma. Se olisi ylevöittävä naistutkija tai järjestöaktiivi, joka uhraa aikansa ja kestää kaiken peen ja ikään kuin, niin kuin tekee tätä työtä. Ja sitten se olisi vähän tämmöinen outo tyyppi, joka saa Venäjältä rahaa, joka niin kuin maalattaisi näin tämä toinen puoli. Ja tämä rupeaa niin kuin tasaantumaan kyllä tässä false balance-keskustelussa ja saamaan näitä muotoja, mutta mun mielestä siinä on niin kuin tämmöinen, kertokaa mulle, onko mä ihan väärässä, niin siinä on vielä aika usein niin kuin tällainen piilotendenssi, jota nyt ei media halua eikä hae, mutta se ehkä ei ole niin kuin tarpeeksi skarppina siitä, niin kuin tämän anti-gender niin kuin tällaisen tekopyhyyden edessä. Nyt meillä alkaa valitettavasti aika loppua. Keskustelua varmasti riittäisi vaikka kuinka, mutta yhteisellä
strategialla lähdetään nyt torjumaan tätä antigender-retoriikkaa ja puhetta ja tehdään kukin tekoja tasa-arvon naisten oikeuksien ja vähemmistöjen oikeuksien puolesta. Oikein lämpimät kiitokset teille, upeat meppimme siellä Euroopan parlamentissa. Ja loppusanat meille tulee sanomaan, mitä puolessa minuutissa meidän upea Terhi. Teille panelistit. Aivan mielellään oltaisiin kuultu teitä pidempäänkin. Tämä oli todella kiinnostavaa ja sellaista, että meillä on myöskin antigenderistä tiettyjä linjauksia. Merja Kähkönen, vaikuttamisen suunnittelija, ole hyvä. Kiitos Terhi ja kiitos todella paljon keskustelijoille tästä ihan äärimmäisen kiinnostavasta setistä ja kiitos paljon osallistujille myös mun puolesta. Tämä on teema, josta varmasti haluamme puhua Naisjärjestöjen keskusliittona myös jatkossa. Tämä on paljon keskustelua herättävä teema ja sellainen, jota aiotaan nostaa esille myös tulevaisuudessa. Ja Naisjärjestöjen keskusliitolle on nyt juuri hyväksytty hallitusohjelmatavoitteet seuraavalle hallituskaudelle vuosille 2023-2027, ja niissä näkyy myös tämä antigender-teema. Meillä on yhtenä tavoitteena siellä saada hallitus sitoutumaan siihen, että se vastaa antigender-liikkeeseen määrätietoisesti niin ulkopolitiikassa, EU-politiikassa kuin Suomen sisäpolitiikassakin, tukemalla johdonmukaisesti naisten oikeuksia, seksuaali- ja lisääntymisterveyttä ja oikeuksia sekä seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen ja muiden vähemmistöjen oikeuksia. Ja tätä ja muita näitä hallitusohjelmatavoitteita me lähdetään nyt viemään eteenpäin seuraavan vuoden aikana, ja toivotaan tietysti myös kaikki meidän jäsenjärjestöt mukaan tähän työhön. Toivottavasti voidaan viedä tätä viestiä päättäjille yhdessä. Ja mainitsen jo vielä ennakkoon tässä kohtaa, että meidän jäsenjärjestöille ollaan järjestämässä tilaisuutta näistä hallitusohjelmatavoitteista, joissa kerromme vähän tarkemmin niistä, ja sitten kuulemme mielellämme myös teidän kommenttejanne. Ja tämä keskustelu järjestetään sitten kahden viikon päästä maanantaina 25.4. Tervetuloa nyt. Kiitos. Kiitos paljon, Merja. Eli netistä löytyy lisätietoa. Siellä on kymmeniä eri tavoitteita vuoden päästä käytäviin eduskuntavaaleihin ja niitä ennen sovellettaviksi. Ne on kaikki vapaassa käytössä ja jaettavissa. Voi ottaa myös omiin nimiin ja yhteisiin nimiin. Mutta jatketaan toimia yhdessä. Näin täällä sanottiin tiedoksi. Emme ole lopettamassa työtämme. Pitää uskaltaa rähistä. Jaetaan toinen toistemme sisältöjä, annetaan tukea, toimitaan yhdessä. Mitä jos roolit olisivatkin päinvastoin? Sitäkin oli herkullista miettiä. Lämmin kiitos teidän ajastanne, Sirpa ja Heidi. Aivan valtavan hienoa oli saada teidät mukaan tänne meidän naisjärjestöjen tapahtumaan. Suurkiitos meidän jäsenjärjestöt. Tehdään yhdessä tätä työtä jatkossakin ja tästä mennään eteenpäin. Kiitos teille kaikille etäyhteydellä osallistuneille ja kiitos Euroopan parlamentin Suomen toimisto taas kerran hyvästä yhteistyöstä. Kiitos Niina, kiitos Ella, kiitos koko meidän tiimit ja toimistot, kaikki ja hallituksen jäsenet. Oikein hyvää kevättä. Me tavataan hallitusohjelmatavoitteiden parissa, kuten Merja sanoi, ja 17.5. tehdään enemmän, tehdään paremmin urheilun tasa-arvotyön merkeissä Helsingin kaupungin talolla. Ja tulkaa sinne jo ilmoittautumaan mukaan, 100 paikkaa on siellä paikan päällä ja loput striimin välityksellä. Oikein hyvää kevättä, kiitos suuresti teille kaikille. Kiitos vielä minunkin puolestani. Ja tosissaan Naisjärjestöjen keskusliiton nettisivuilla on Antigender ihan oma sivusto, jonne sitten tuodaan myös päivän materiaalit ja laitamme viestejä ja saatte palautelinkkiä vielä itse asiassa ihan näillä minuuteilla. Mutta lämmin kiitos, kun olitte mukana. Tätä keskustelua olisi voinut jatkaa pitkin iltaa. Meillä oli uskomattoman hienoja asiantuntijapuheenvuoroja. Jatkamme niistä. Ja itse asiassa tämä palautelomake, jonka saatte, on siinäkin mielessä merkityksellinen, että laittakaa sinne ehdotuksia. Me kerätään vähän ensi kevätseminaariinkin ideoita, niin voi olla, että tästä teemasta vielä jatkamme. Lämmin kiitos.